Et välillä niin kun terveysmureista alee tosi pahasti ja sitten se, että kun on pitkään vaikka kipeä, niin sehän alkaa nakertaa pikkasen sit sitä mielialaa. Et siinä on vähän semmoinen ikävä kierre, että kun mulla on kuitenkin vatsaan liittyviä niin kun ongelmia, niin sitten se vaikuttaa mielialaan, niin silloin kun sä et ole niin kun hyvässä kunnossa, niin sitten se stressaa, mutta sitten taas se, että sä niin kun stressaat, niin se saattaa vaikuttaa myös niin kun sitten muuten kroppaan. Ja tämä näkyy esimerkiksi siinä, että välillä on niin kun semmoisia päiviä, että mä en jaksa, niin kuin mun fyysinen vointi on tosi huono. Mm. Että mulla yksinkertaisesti vaan niin kuin ei ole voimia vaikka leikkiä mun lapsen kanssa. Että mulle niin kuin paras olisi maata sohvalla. Että sen takiahan tämmöinen joku striimiammatti on mulle hyvä. Että eihän tästä näe, että mulla on niin kuin mitään. Ei, mutta niin. Että sitten jos onkin huono päivä, niin voi olla, että mä en jaksa oikeasti käydä kävelyllä. Niin sen takia. Sitten se tuntuu tosi pahalta lapsen niin kuin kanssa olla, kun ei jaksa. Ja sitten sitä ei monet ymmärrä. Ja sitten sekin niin kuin stressaa. Ja sitten se on semmoinen ikävä kierre. Nyt. Hello world. Terve maailma. Täällä ollaan. Pitkästä aikaa Twitchissä, ruudulla. Kyllä. Tervetuloa. Ennihän sun oikea nimi. Kyllä, kiitos. Kiitos, kiitos, että sain tulla. Mä sanon eka pari pakollista läpinä lausetta ja sitten sit sä saat ruveta puhumaan. Tervetuloa katsojat. Tänä iltana vieraana on Primrose. Ja tässä jutellaan tälleen vähän terapeuttisesti, mutta tämä ei ole varsinaista psykoterapiaa. Ja mun kanavan sponsorina on nykyään Mehiläinen. Siksi toi logo tuossa. Kiitos heille, että tukevat tätä kanavaa. Ja ei muuta. Sitten mun pitäisi saada selville tänä iltana, että kuka sä oot. Mitä sä teet? Miten sinusta on tullut tommonen? Mitä sä teet nykyään? Mitä sä haluat tehdä tulevaisuudessa? Millä tavalla sä aiot mullistaa Suomen? Ja ei muuta. Ei muuta. Ihan pikkujuttu. No voisin aloittaa vaikka siitä, että minkä ikäinen sä oot ja missä sä asut. Ja ei ole pakko kertoa. Kerrot aina sen verran kuin haluat. Jos sä oot säästänyt jotain kertomatta, niin älä sanoa. Joo, no siis ei mun ikä ole salaisuus. Kai mä oon viimeisimmän tiedon mukaan 32-vuotias ja täältä Järvenpäästä vaikutan. Noin. Täällä Noin. Ollaan. Järvenpää. Kyllä. No, mitä sä teet? Tällä hetkellä. Virallisesti oon opiskelija tällä hetkellä, mutta sitten teen tässä sivussa kaikkea niin kuin somea. Joo. Oikeastaan erilaisissa kanavissa vaikutan eri tavalla. Mutta tällä hetkellä panostan siihen, että saisin ton ylemmän AMK-tutkinnon tehtyä, että sitten voisi taas ehkä katsotaan, jatkanko opehommia tulevaisuudessa vai viekö striimijutut sitten mukanaan. Mutta somevaikuttajanahan tässä myös ollaan. Viene mukana. Niin, ehkä ne vie. Viene mukana, ei sille maha. Niin. Mutta siis... Sä opiskelet, mikä susta tulee ylemmästä AMKista? No siis mä opiskelen nyt medianomiksi siellä, medianomi ylempi AMKki. Mä oon siis insinööriksi valmistunut aiemmin ja ammatillinen opettaja AMIksessa. Mutta että sosiaalinen media on semmoinen yksi niistä aiheista, mitä myös opettanut siellä, ja valokuvaus ja muu tämmöinen. Niin, okei. Se, mikä mua kiinnostaa, niin mä nyt ajattelen, että mä teen tuohon vielä tuon yhden tutkinnon siltä varalta. Se on semmoinen just in case, jos mä en saa tämän kautta hirveästi hommia, mutta että nyt mulla on itse asiassa silleen hyvä tilanne, että mä oon syyskuuhun asti opiskelija niin kuin ihan virallisesti, että okei, mä pystyn tässä nyt suorittaa sen. Joo. Sulla on aika painaa striimiä oikein urakalla. Kyllä, kyllä. No mitä sä teet siellä someessa, kun mä katsoin, että sulla on niin kuin monta eri somea. Mä olin vähän sekaisin, että mä katsoin, että sulla on niin kuin välillä oli joku toinen IG ja sitten oli joku toinen. Ja sitten, että mitä kaikkea sulla on siellä somessa? Niin mulla on aika paljon tilejä siellä. Mä oon siis ihan alun perin aloittanut blogilla 10 vuotta sitten. Joo. Ja Instagramihan vasta tuli sitten niin kuin siinä sivussa, että sitten aloin siirtyä enemmän sinne. Ja sitten esimerkiksi niin kuin yhteistyöt on alkanut olla sitten blogi IG-painotteisia nykyään Instagram. Mutta kun sitten tuli tämä striimihomma, niin tämä on niin, kuin niin eri verrattuna siihen, kun mulla oli kuitenkin semmoinen lifestyle-muotivaikutteinen blogi, niin mä ajattelin, että mun on pakko erottaa ne, koska mä oon aina ollut siis tekniikasta kiinnostunut ja tietokoneista ja pelaamisesta ja muista, mutta se mun kohdeyleisö siellä niin kuin blogipuolella ei ollut niissä samoista asioista kiinnostunut, mutta sen takia mä sitten tein kaksi eri. Ja sitten mä oon tehnyt vielä yhden semmoisen somenaisen, joka sitten niin kuin
on tämä uusin, mikä mulla on, eli kun on ammatillinen opettaja ja mä koen, että mulla on semmoinen missio, että mä haluan, kun on ollut siis amiksessa töissä ja näkee, että nuoret voi huonosti, niin some-ahdistusta vähentää, niin mä sitten semmoisia niin kuin esimerkiksi opettavaisia niin kuin videoita ja kerron, että miten tämmöisiä asioita voi niin kuin siis handlata sitten somessa. Some-ahdistus. Kerro mulle siis sinun näkemystä näistä asioista. Mitä kaikkea sä tarkoitat silleen? Miten sä ajattelet sitä? Ja mehän voidaan tässä nyt jutella, kun tämä liittyy niin lähelle omaankin alaan. Niin. Joo. No mistähän se lähtisi? Mutta mä en todellakaan tiedä kaikesta tuosta niin paljon kuin sinä. Niin. No mä kerron jotenkin tässä nyt, miten tämä voisi niinku vetää tosi kauas, mutta periaatteessa asiat, mitä sosiaalisessa mediassa näkee, niin ei aina ole totta, mutta jostain syystä, vaikka ihmiset järjellä ehkä tajuukin, että se ei ehkä ole se elämä ihan tuommoista, mitä mä näen, niin silti sä et ymmärrä sitä siinä tilanteessa, kun sulle saattaa tulla semmoinen olo, että miksi ton elämä vaikka näyttää niin hienolta. Ja nyt kun on katsonut on dokumentteja, on nähnyt itse, miten niin kuin nuoret voi huonommin koko ajan, ja some on yksi, mikä vaikuttaa siihen tosi paljon, niin koen jotenkin sen semmoisena, että mä haluan tuoda sitä läpinäkyvyyttä someen, ja omalla esimerkiksi esimerkilläni ja just kertoa sen, että kun ei se kaikki, mitä sä näet siellä, ole totta. Ja jos miettii vaikka itteen, niin eihän sitä aina sinne laita niitä huonoimpia juttuja. Kyllä sä yleensä pidät somen positiivisena ja sehän se alkuperäinen idea vähän onkin ollut. On. Kuka nyt sinne haluaa pistää niitä huonoja juttuja. Ja monesti jos ihmiset pistää niitä huonoja juttuja sinne, niin ne laitetaan vaikka puoli vuotta myöhemmin. Että oli muuten tosi huono ajanjakso tossa. Mutta sitten se on semmoinen niin kuin victory, made it. Niin ei se sitten näyttäydy oikeasti se some vaikka nuorille semmoisena, että ihmiset alkaa vertailla itseään johonkin epärealistiseen, luulee, että se on totuus. Ja sitten se vaan ihmiset, mä haluan vaan niinku terottaa sitä, että se kaikki, mitä siellä näkee, on totta. Onpa hyvä idea. Ja sitten niinku, sitä on niinku someahdistus sanana. Niinku se ahdistaa se somen käyttö nuoria. Varmaan. Joo, koska sosiaalisen median palvelut on tehty siis ne on tehty siten, että sä koukutut niihin. Ja sitten sua todennäköisesti ahdistaa se, että sä käytät niitä ja et pysty olla sieltä pois. Mutta se on sen sovelluksen idea, että niinhän se algoritmi toimii, että se näyttää sulle semmoista sisältöä, minkä parissa sä viihdyt. Mutta koska algoritmi toimii vähän silleen, että sehän katsoo sisältöä, mitä sä katot, mutta et välttämättä edes niinku tykkää tai reagoi siihen. Mutta jos sä vaikka vaan katsot sitä, niin algoritmi katsoo, että okei, tämä tämmöistä kuvaa katsoo. Ja tämä selvästi aiheuttaa tässä jotain reaktioita, että nyt se käyttää sitä somea enemmän, niin sitten se algoritmi alkaa näyttää sulle sitä sisältöä enemmän. Sitten sä näet koko ajan enemmän sitä, mikä sua oikeasti ahdistaa, mitä sä et haluaisi nähdä. Ja sitten sä oot semmoisessa kuplassa, mitä sä et ehkä itse tajua, ja se ei ole hyvä. Ihan älyttömän mielenkiintoista. Some-algoritmit on todella mielenkiintoisia. Mä oon niinku miettinyt some-algoritmia tosi paljon, kun siis minä olen niin kuin vuoden striimannut kohta, ei ole vielä ihan täynnä. Ja sitä ennen mä aika vähän itse asiassa käytin somea, mutta olin mä niin kuin tosi paljon seurasi. Mutta mä en niin kuin ymmärrä esimerkiksi YouTubea yhtään, että miten se toimii. Mulla oli välillä ihan hullussa kasvussa mun kanava siellä. Ja sitten yhtäkkiä se meni tälleen. Ja sitten se on taas niin kuin hitaasti lämmennyt, mutta se niin kuin tosi herkästi. No tämä on nyt eri algoritmi, sä puhuit siitä niin kuin käyttäjänä. Joo. Mutta että ne on erikoisia. No ne on jänniä kyllä, ja sitten kun nehän on vähän semmoisia mysteereitä, että eihän kukaan edes niin kuin ne algoritmien kehittäjät itse ei tiedä, että miten ne nykyään toimii, koska kyseessä on tekoäly, joka kehittää koko ajan itse itseäänkin. Niin jossain vaiheessa voi olla tilanne, että ei kehittäjä osaa kertoa enää, mitä se tekee, koska siitä on tullut jo niin fiksu, että se niin kuin... Nämä on tämmöisiä mysteereitä, plus nämä on liikesalaisuuksia, kenellä on paras algoritmi, se yleensä voittaa. Sen takia me voidaan vaan niin kuin arvailla, että miten ne algoritmit toimii sen perusteella, miten jotkut julkaisut vaikka menestyy siellä ja millainen sisältö siellä on. Ihan älymielenkiintoista. Ja sinä ymmärrät noista niin kuin hieman keskivertoa. Hieman, vähän. Joo, sä oot niin kuin just niitä opiskelluja silleen. Joo. No, miksi sua rupesi kiinnostaa niin kuin auttaa ihmisiä tai nuoria? Miksi ihminen rupeaa auttamaan? No mä oon aina ollut ehkä semmoinen tyyppi, että se tulee mut silleen luonnosta. Että en mä usko, että se, että mä opettajaksi oon hakeutunut, niin on ollut ihan sattumaa vaan. Kyllä mä oon aina auttanut jotenkin ihmisiä. Että ihan pienestä pitäen niin kun tuntuu, että silloin kun mä vaikka itsekin opiskelin media-alalla, niin sit mä tein tutoriaaleja nettiin, kuvan käsittelytutoriaat. Aina on ollut semmoinen autojen kavereita opiskelemaan ja musta tuntuu, että sit se on vaan sitä kautta. Toki mulla on suvuusopettajia, niin sit se on ehkä... Niin kun,
pitkät kesälomat ollut toinen houkutin siihen hommaan, mutta kuitenkin myönnän sen. Rehellinen myöntäminen. Kyllä. Mutta tota, se tulee mut ehkä sit niin luonnostaan, että en tiedä, vaan on semmoinen tyyppi ehkä. Joo. Kova. No hei, sitten meidän pitää mennä ajassa taaksepäin. Sitten, jos sulla on jotain erityistä asiaa, mistä haluat puhua, niin sä vaan sanot sen. Joo. Mutta minua kiinnostaa psykoanalyyttisena terapeuttina ihmisten taustat, niin miten sä oot päätynyt tähän tilanteeseen? Miten, minkälainen sä oot ollut lapsena ja minkälaista perheestä sä oot? Mulla on ollut tosi siis hyvä lapsuus ja tosi pitkään on niin kuin, siis mennyt hyvin, mutta mulla on muutama sellainen juttu, mitä siellä on niin kuin, nuorena ehkä tapahtunut, mitkä on vaikuttanut sit tietyllä tapaa, että on tässä niin kuin itsekin on tullut masennukset ja muut koettua. Ja, et tuli paljon jotain asioita ja sitten kun ne tapahtui yhdessä hetkessä, niin sitten tuli pieni sellainen alamäki, mutta et, joka on siis itse asiassa toinen syy, minkä takia haluukin auttaa nuoria, koska itsekin on nyt kokenut sen. Niin. Ja nuoria ja siis muitakin ihmisiä, että et on kokenut sen, että miltä tuntuu olla siellä pohjalla ja miten sieltä pääsee ylös ja tekemään niitä asioita, mikä se on se reitti ehkä, mitä kannattaisi niinku lähteä siinä eteenpäin. Mutta et, tuntuu, että siellä on muutamia juttuja jäänyt nuoruudesta, sit, mitkä vaikuttaa niinku yhä edelleenkin tänä päivänä. Että tuntuu, että ei ole aina ehkä kuulunut joukkoon ja on ollut vähän semmoinen oman tien kulkija ja muuta. Niin. Mutta onko se semmoisia, mistä voisi tässä sanoa vai onko ne niin kuin voisi niistä varmaan. Mä oon aika avoimesti puhunut esimerkiksi siitä, että mä oon lapsena sairastunut semmoiseen sairauteen, niin se on ehkä semmoinen, mistä ei voinut niin kuin nuorempana vaikka avoimesti kauheasti puhua tai ehkä halunnutkaan puhua. Ja tuntuu, että moni ei sitä niin kuin silleen ole ymmärtänyt, niin sitten on ehkä senkin takia ollut vähän niin kuin ulkopuolinen olo. Ja se esimerkiksi vaikuttaa kuitenkin silleen, että vaikka niin kuin papereilla on terve, niin kyllähän se vaikuttaa elämään päivittäin ja laski nuorena, vaikka sitä itse tuntuu tosi paljon. Ja tuntuu, että ei voinut ehkä tehdä kaikki samoja asioita, mitä kaverit ja muuta. Mutta sitten, ei, mulla siis oli kuitenkin tosi hyvä nuoruus. Ja niin kuin aina se opeura mielessä tavallaan oli jo ihan nuoresta pitäen. Niin se on vaan sitten se reitti, mitä mä lähdin sitten tavoittelemaan. Että ensin amiksessa, no itse asiassa mä aloitin lukiolla ennen kuin mä tajusin, että media-alaa voi edes opiskella. Ja sitten mä vaihoin kaksoistutkintoon. Siitä sitten mä mietin, että okei, miten mä voin päästä joskus amisopeksi, niin korkeakoulu. Sitten mä kävin korkeakoulun, insinööriksi opiskelin. Sen jälkeen mä ajattelin, että okei, miten mun täytyy saada pätevyys. Sitten mä kävin ammatillisen opettajakorkeakouluun. Ja sitten mä pääsin amikseen opettaa. Ja sitten kaikki olikin hyvin niin kuin muutaman vuoden. Mutta kun elämää ei voi suunnitella, vaikka sä kovasti haluaisit sen suunnitella, niin sitten vaikka mä olin niin jotenkin siinä uskossa, että mulla on ehkä siellä loppuelämäksi duunipaikka, no ehkä vähän naivistikin ajateltu silleen, mutta sitten ei kuitenkaan käynyt niin. Sitten siinä välissä tulin raskaaksi ja syntyi lapsi. Ja raskaus oli tosi vaikea, ettei sovi mun kropalle, kun olin muutenkin nuorena. Se vaikutti se kaikki, mitä nuorempana on tapahtunut. Niin. Sitten alkoi tulla vähän liikaa, eli vaikea raskaus, sitten lähti työtkin alta sen jälkeen, kun oli niin kuin lapsi syntynyt. Niin sieltä ammattikoululla. Päästä siitä. Joo, ei sitten enää työt jatkunutkaan. Ja sitten huomasin, että itse asiassa nyt kun elämästä lähtiinkin ne kaikki asiat pois, mitä oli tavoitellut, niin tajusikin, että ei olekaan yhtäkkiä onnellinen. Ja sitten täytyy alkaa funtsia, että kun oli yhtäkkiä hirveästi aikaa kotona miettiä, että okei, mä oon saanut kaiken, mitä mä oon ikinä halunnut, miksi mä en ole onnellinen. Ja siinä vaiheessa oli sitten avioliittokin jo siinä niin kuin toista vuotta, että sit niin kuin tuli se pieni alamäki, että siinä tuli ehkä semmoisia muutama kriisiä. Ja sitten, minkä ikäinen sä oli toi kriisi? Tämä on ollut siis 2018, eli no pari, siinä 30 paikkeilla, olisiko se kuuluisa 30 kriisi. Eikö tunnu jännältä semmoinen aika, kun on niin kuin periaatteessa sitä niin kuin nuorempana ajattelee, että kun pääsee tiettyyn pisteeseen, niin sit kaikki on hyvin. Mutta sitten oikeastaan, kun siihen pääsee, niin sitä onkin ihan hukassa. Niin, se on ehkä sitä, että sitä olettaa aina, että se onni tulee jostain ulkoisista asioista. Mutta kun ei se tule semmoisista saavutuksista, vaan se tulee siitä, että sä pääset toteuttaa itseäsi ja ole oma itsesi ja sut niin kuin nähdään ja kuullaan semmoisena, kun sä oot ja sä saat niin kuin suhteessa olla oma itsesi. Mutta jos ei sun omat tarpeet täyty, niin pitkää tähtäimellä susta tulee onneton silleen. Ja monet ihmiset, musta tuntuu, että ne hukuttaa sitä, niin kuin, että ne saattaa ottaa vaikka
omia tunteita sysätä sille, että suoritetaan hirveästi ja eletään elämää silleen, että sä et oikeasti pysähdy ikin keskity siihen, että mikä olo sulla on siellä sisällä. Vaan jos sulla tulee joku huono fiilis, niin sit sä vaan niinku taas, että no sä varmaan mun täytyy tehdä lisää duunia tai muuta. Joo. Ja sit kun lähti kaikki itseltä pois semmonen, että mä olin siellä neljän seinän sisällä lapsen kanssa ja mietin, että mitä hemmettiä mä teen mun elämään. Ei siinä ollut hirveästi vaihtoehtoja, kun ruveta sitten niinku miettiä, että nyt täytyy tykätä siitä tyypistä, joka peilistä katsoo, että ei kukaan muukaan musta tykkää, jos mä en tykkää itsestäni. Masennuit se sitten? Joo, kyllä mä sitten. Miltä tuntui masentua? No aika hurjalta, koska ensin oli 4 vuotta amiksessa käynyt oppilaiden kanssa niitä keskusteluja, jotka oli masentuneita, ja sitä ei niinku itse ymmärtänyt sille. Mä aina mietin, että no mikä siinä on niin vaikeaa tulla kouluun, tai mitä se sanoo, että kun se ei jaksa aamulla herätä, ja niin sitten mä soittelen niille, ja tulkaa kouluun. Sitten, kun sen itse koki, niin sitten vasta tajus. Ja silleen mä oon tosi iloinen, että mä oon kokenut sen, koska en mä muuten tietäisi, miltä ihmisistä tuntuu, ja suurin osa nuorista musta tuntuu, että tällä hetkellä niinku kokee tämmöistä joka päivä, eikä tämä elämäntilannekaan tällä hetkellä ole kauhean helppo. Niin en yhtään ihmettele, jos vähän ahistaa ihmisiä. Kyllä. Pitikö sun ottaa ihan niin kuin, sit niin kuin vähän taukoa töistä ja tälleen? Vai oliko siinä jo loppunut se työ? Mutta se oli silloin jo loppunut. Itse asiassa siitä meni semmoinen 3-4 kuukautta, kun niin kuin mä sitten tajusin, että tai itse asiassa se meni niin, kuin niin pitkälle, että mä en kuunnellut mun pään sisäisiä asioita, vaan se meni niin pitkälle, että mun kroppa alkoi reistailemaan. Että mä rupesin saamaan semmoisia jonkun sorti, että alkoi ahistaa yhtäkkiä tosi paljon ja joo, ihan pienetkin asiat jo. Ja sit mä mietin vaan siinä, kun mä tavallaan tiesin, että jotain oli vialla. Ja mä olin ehkä lukenut jonkun semmoisen masennuksesta kärsivän naisen yrittäjän tarinan, missä se sanoi, että sitten kun se niinku haki apua, sai vähän lääkkeet, elämäntilanne meni silleen hetkeksi niin kuin tasoittu, että pystyt alkaa tekemään päätöksiä. Kyllä. Sitten tuli avioerot ja muut. Niin mä olin lukenut joskus semmoisia. Mä tiedän, että mä jollain tasolla pelkäsin ihan hirveästi sitä, että jos mä siihen lähden, niin näin saattaa käydä. Ja mä en ollut valmis siihen. Mutta sitten, kun kroppa alkoi reistaalle, niin siinä ei ollut enää oikein mitään muuta vaihtoehtoa, kun alkaa kuunnella sitä. Ja sitten mulla oli pakko hakea apua. Ja niinhän siinä sitten kävi. Mutta kävi se asia kerrallaan. Niin kävi se. Mutta siis sitten sä menit johonkin ehkä jollekin terapeutille tai lääkärille ja sanoit, että no mä kävin, joo mä kävin. Joo, menin vaan sanoa, että nyt ollaan lapsen kanssa tässä ja mua niinku harmittaa, että mä pilaan mun lapseni lapsuuden sillä, että mä en ole hyvässä kunnossa. Sitten mä koin sen niin, että mun täytyy jotenkin saa itteni kuntoon mun lapsen takia, koska edelleen mä oon sitä mieltä, että se mun niinku arki on mun lapsen lapsuutta, niin mä haluan tehdä siitä mahdollisimman hyvän. Niin lapsen tähden mä ajattelin, että mun pakko saa itteni kuntoon. Hyvä. Auttuiko se sitten? Oliko pitkä tie vai? Jos nyt on siitä vähän 2 vuotta kulunut, minkälaista se on ollut? Musta tuntuu, että se on semmoinen, että eihän se niinku, en mä koe enää olevani masentunut, mutta en mä usko, että se ikinä niinku se itse asiassa semmoinen kehittäminen, että nyt kun siihen mylly on lähtenyt, niin ei se niinku ikinä lopu, että sä oot vaan entistä tietoisempi koko ajan itsestäsi ja tietenkin, niinku, mikä on tosi hyvä juttukin, koska mä olisin ihan eri ihminen, jos mä en olisi siihen lähtenyt. Ja tuntuu, että mä en olisi ehkä uskaltanut tehdä näitä valintoja, mitä nyt sit on tehnyt. Mutta ehkä tuossa vuosi sitten, kun tuli korona, niin oli tosi huono hetki vielä kans. Ja lapsi oli pieni ja tuli se ero ja asuin yksiössä lapsen kanssa. Ja, siinä raskaita juttuja. Joo, ei ole ollut niinku helppoja nämä viime vuodet, mutta koko ajan se helpottuu tässä. Niin. Minkä ikäinen lapsi sulla on? Täyttää ihan kohta 3 vuotta nyt. No niin. Mulla on 1 16-vuotias ja 1 on tuolla vaimon mahassa kehittymässä vielä. Ihana. Mä oon ihan vauvan höyryissä. Niin, että siitä nyt kohta se taas alkaa. Uudelleen alusta. Olisi muuten ollut aika valmis elämä jo. Niin, kato, liian helppo. Ei, pitää olla vähän haasteet. Pitää ottaa uudessa kaikki. Korona teki temput. Niin tietenkin. Mutta ihana, onneksi olkoon. Joo, kiitos paljon. Mutta täytyy sanoa heti, että se, että sä oot ajatellut noin, niin se on, sun tytär ei varmasti siitä hirveästi häirinyt, koska sä oot niinku halunnut tuoda sille hyvää. Niin.
Että sä oot, niin kuin, sä oot tajunnut, että hei, nyt mä en voi jatkaa tälle ja nyt pitää laittaa asiat kuntoon. Onko avioero rankka? No eihän se kivaakaan ole, mutta mun täytyy sanoa, että kaikki on hoitunut. Mä aina sanoin, että jos olisi joku niin kuin oppikirja-avioero, niin tämä olisi varmaan ollut semmoinen. Mm. Että niin kuin kaikki on mennyt tosi hyvin kyllä. Eihän ne helppoja ole, mutta niin kuin, tosi hyvät välit on edelleen ja ei ole niin kuin silleen mitään. Itse oli tässä ehkä se, joka sen päätöksen teki, niin tietenkin voi puhua omasta puolesta, mutta et sitä oli funtsinut sitten kuitenkin aika pitkään ja kaikki oli yritetty, että oli siinä niin kuin terapiat taustalla sielläkin. Et kyllä mä halusin sit vasta lähteä, kun mä voin sanoa, että mun takki on tyhjä, että ei ole mitään. Enää, mitä voisi tehdä. Hyvä sekin. Ei, kaikki kuulostaa niin kuin tosi hyvältä omaan mieleen. Ja joskus se vaan ei onnistu se parisuhde enää. Niin. Se oli kuitenkin 15 vuotta se suhde, että se ei ollut mikään ihan pieni. Pitkä juttu. Siis sä oot periaatteessa kasvanut aikuiseksi tämän ihmisen kanssa. Kyllä, joo. Vau. Wow. Miltä se tuntuu, hei, kun on noin? Minä olen ollut mun vaimon kanssa, niin kun mä oon ollut 19. Eli 18 vuotta kohta. Mä oon miettinyt, että mä, niin kuin, mä en tunne aikuisuutta ilman sitä ihmistä. Niin, oliko sitten jännää asua itsekseen? Ja... Onhan se silleen, siitä tuli se, että ensimmäistä kertaa elämässä mä saan päättää itse vaikka sisustuksen. Eikä tarvitse kenetkään kysyä, mitä tekee. Niin kyllä siinä oli niin kuin puolensa, mutta onhan se totta, että kyllä niin kuin, kun on taloudellinen tilanne on parempi parisuhteessa, mutta en mä semmoisten asioiden takia halunnut. Mutta kyllä se huomaa, että sitä vähän niin kuin, palas takaisin sinne, mistä lähti. Et kyllä se hetken aikaa oli se 16-vuotias Enni siellä, joka halusi vähän niin kuin joo, oli se hetken siellä. Mutta nyt musta tuntuu, että mä otin sitten semmoisen hypyn sinne aikuinen palaut. Joo. Kyllä. Ei ollut vielä korona silloin, kun sä erosit, että sai ei vähän mennä kikkaivään jossain. Ei. Mutta kyllä, niinku, kyllä mä ajattelin, että viimeistään varmaan siinä vaiheessa. Mä oon nyt sanonutkin tosi monen, että ihmiset varmaan nyt, kun ne joutuu ekaa kertaa niin oikeasti neljän seinän sisälle istua ja katsoa toista silmiä, että onko tämä nyt se mun loppuelämän kumppani tai muu, niin aika monet varmaan nyt niin sit eroaa, koska nyt ei pysty enää paeta hirveästi niin niitä omia fiiliksiä, mikä ulkoisiin tulee. Et varmaan se olisi joka tapauksessa tullut sieltä sitten, jos ei niinku silloin, niin viimeistään. Niinku. Ja eikä sille maha mitään enää. Sitten. No ei kyllä, ei sille maha. Mä oon huomannut psykoterapeuttina, jos joku katsoja ei tiedä, mä ammatillani psykoterapeutti, niin kun tulee ihmisiä terapiaan ja sitten niillä on parisuhde, niin vähän voisi niinku yleistäen sanoa, että jos niillä on huono parisuhde tai siinä on hirveästi puutteita tai jotain tälleen, niin ne monesti eroaa sen terapian aikana. Ja sitten, jos niillä on niinku yhtään hyvää se, niin se vaan vahvistuu siinä loppuvaiheella sitten. Mutta onhan se niinku koettelemus. Itse kävin aikanaan terapiassa, mä voin kuvitella, että mun vaimo on ollut kovilla niinä vuosina, kun mä opiskelin, niin piti käydä hirveästi terapiassa. Niinku. Mä oon käynyt ihan älyttömän määrän terapiassa itse. Niin. Kyllä se on varmaan ollut raskasta, koska terapiassa käyvä ihminenhän menee aina kotiin välillä on silleen, että nyt muutetaan tämä asia, nyt muutetaan tämä asia, minä haluan tätä. Toinen on ihan silleen, kun ei jaksa enää näitä muutoksia. Onko pakkoa se? Etkö kaikki on muuttua. Hyvin? Se on ihan totta. Mutta sehän on hyvä, että siinä on semmoinen hyvä parisuhde sitten taustalla, koska monestihan noita asioita ei itse pystykään. Tiettyyn pisteeseen asti sä pystyt itse tehdä, mutta kyllähän se vuorovaikutuksessa niin kun asiat sitten pitkälti oikeasti loppupeleissä mitataan sitten. Ne tulee ne tilanteet eteen. Niin kyllä. Se on hyvä, että kyllä. Siellä on semmoinen ollut taustalla. Oh, nyt rupesi mielenkiinto. Eikö se ole aika hauskaa olla tässä? On kyllä. On. Ei tämä ole tämän kummempaa. Ei, tämä on kiva. Tämä on aika rento. Joo. Ja se mä oon katsonut, sä oot striimannut tosi paljon. Sulla on tosi sellainen chillityyli olla siinä. Niin... Kiitos. Hei, miten sä oot päätynyt niin kuin striimaamaan Twitchiin? Täällä ei ole ihan hirveästi niin kuin sinun kaltaisia opiskele ylempää amkki tästä asiasta striimaajia. Ennen minua ei ollut hirveästi psykoterapeutti striimaajia. Miten sä päädyit tänne?
Ihan siis työn kautta tavallaan. Et opetussuunnitelmaan tuli, että pitää alkaa opettaa striimaamista, ja ei siellä kukaan osannut striimata, niin ajattelin, että minä opettelen. Ja sitten kun mä olin tosiaan äitiyslomalla jo jäänyt silloin, niin mä en tiennyt siitä jatkosta, niin mä ajattelin, että mä otan varman päälle, että mä voisin ruveta opettelemaan sitä siltä varalta, että mä sitten joskus palaan sinne ja alan sitä itse vetää. Niin sitten mä perustin itse asiassa tämän tilin jo niin kuin niitä aikoihin, siis jo silloin 2000, olisiko se 19 vai 18, milloin se on ollut, ihan tällä samalla nimellä, mutta niin kuin tälleen en ole aloittanut kuin vasta nyt niin kuin viime syksyn puolella silleen kunnolla. Mutta siitä se lähti, että sitten mä ennen striimasin siis sille, että mä saatoin pelata vovia ja ilman kameraa, ilman mikkiäkin, että mä vaan niin kuin sain sen liven päälle, että treenasin sitä silleen, mutta sitten, mitenhän se Primrose sit syntyi sille virallisesti, niin, mutta se tulee siis tosiaan nälkäpelistä se nimi muutenkin. Niin mä just mietin, että onko se siitä? Tykkäätkö se nälkäpelistä? Joo, tykkään. No niin, tykkään tosi paljon kaikista. On tullut katsottu, mun tytär katsoi niitä yhteenvuorossa, niin mä katsoin kaikki sen kanssa melkein. Joo, se on tosi hyvä mun mielestä. Oh. Sitten pelasin ennen vähän enemmän, että ehkä keskitin sitä energiaa sit niinku Instagramia ja blogiin vielä aika pitkään, kun mulla niinku striimikin oli, mutta sitten tajusin, että tämä tuntuu sille omat jutulta, niin aloin tuossa, kyllä mä niinku viime vuonna silleen satunnaisesti tein striimejä, mutta se oli hyvin, ei ollut minkään, niinku, ei mitenkään tätä, mitä nyt tekee. Ja sitten viime syksynä aloin vähän enemmän miettiä sitä, ja tuossa oikeastaan loppuvuodesta sitten niinku tämä somenais ja kaikki homma, että mä vähän niinku tiivistin sitä, mitä mä aion sanoa, ja esimerkiksi jätin pelaamisen aika vähintään oikeastaan kokonaan pois, koska en mä koe, että se on silleen oma juttu, ja sitten mä aina mietin, että jos sulla on ääni, niin käytä sitä, ja nyt kun sit mä haluan tätä, tavallaan kun mä samoja asioita oon opettajanakin vetänyt, niin kuin digiopena, niin sitten nythän se on sama puhua niitä täällä, että ei nää silleen loppujen eroa hirveästi ja sopitu välillä. Niin, sä puhut vähän samanlaista asioista. Niin. Ja siis sä oot pelannutkin striimissä. Joo. Oot sä pelaaja? Silleen, tykkäätkö siitä oikeasti? Kyllä mä siis aina oon pelannut, mutta en mä koe, että mulla on niinku aikaa se, että mä voisin jotenkin olla läheskään yhtä hyvä, mitä mä haluaisin. Mutta ihan pienestä asti mä oon tietokoneella pelannut aina, kyllä. Mutta nyt, kun tässä on kaikkea muuta, niin vähemmän. Mutta aina on niinku tietokoneella tullut oltua kyllä paljon. Joo, mulla on vähän sama, että mä aina välillä oon pelannut kaikkea, ja sitten esimerkiksi RPT koitin, ja mä en tykännyt sitä yhtään. Se oli ihan klassikko. Mä sain niin kuin potkut siltä servulta, siltä, missä kaikki pelaa. Minä terapeutti, 36V. Niin. Tuli, että sä pelaat väärin ja käyttäydyt niin huonosti ja potkut sieltä. Ja ei se oikein lähtenyt. Kyllä mä tykkään Counter-Strikea pelata ja sitten vähän nyt Valheimia, mutta sanotaanko näin, että kyllähän se mun juttu on tämä keskustelu. Ja mulla on semmoinen, niin kuin, mä voin välillä sanoa itsestäni, että mulla on semmoinen, mun iso motivaatio on, niin kuin, tämä on ihan semmoinen niin kuin mahtiponti, niin mä tiedän sen. Mä haluan tietyllä tavalla tehdä ihan valtavan vaikutuksen suomalaisten mielenterveyteen, niin kuin yksilönä, tämän yhteisön avulla. Että niin kuin, että jos me voisi tässä käynnistää semmoinen ilmiö, että kun me täällä, että sinä esim. Käyt täällä, sitten on käynyt muut vieraat ja puhumassa ja niin kuin omasta mielestään, että voitaisiin käynnistää semmoinen, että ihmiset uskaltaisiin puhua oikeasti paljon enemmän. Ja sitten olisi tämmöinen paikka, missä voi niin kuin seurata sitä vähän, mitä se on. Se on niin kuin mun semmoinen missio. Niin, toi on ihana missio. Ja erittäin tärkeä. On niin tärkeä. Ja hyviä ihmiset on ottanut vastaan. Mutta minun ja sinun ongelma ja kaikkien Twitch-striimaajien, mutta ehkä itse olen niin jotenkin ehkä tajunnut sen paremmin, että Twitchissä ei ole hirveästi ihmisiä Suomessa. Siis siellä on ihmisiä, mutta varmaan YouTubessa oikeasti 25 kertaa enemmän käyttäjiä kuin Suomessa kuin täällä. No niin. Ei tämä liian heitto vaan. Tänne. Niin minä yritän niin myös tehdä sitä, että jos jotenkin minun kautta tulisi esim. Twitchiin lisää käyttäjiä, se olisi kaikille hyväksi. Koska täällä on ihan mielettömiä striimaajia paljon. Kyllä, ehdottomasti. Mutta mikä on sinun, mikä se tarkoittaa, kun teillä on niitä lauma ja kaikki ne? Mikä sinun kanavan niinku tehtävä on? No meillä on kans siellä se oma yhteisö, missä kannustetaan semmoiseen positiiviseen avoimeen ilmapiiriin, missä saa omat mielipiteet
niin kuin ilmasta ilman, että tarvii pelätä sitä, että tulee jotenkin tuomituksi tai muuta. Joo. Eli mun kanava on pysynyt aina tosi siistinä, että siis joo. Trollit on varmaan oikeasti edelleen yhden käden sormilla laskettavissa, vaikka niin kuin 100 ihmistä saattaa siellä livenä koko ajan olla, mikä on ihan hullua. Mutta tosi me ollaan lauma, lauman voima, niin sieltä sitä tulee lauma. Laittakaa oi, vähän laumaa. Love you! Onko toi alpakka on niin kuin se lauma? Se on alpakka. Se on alun perin niin kuin minä ja mun ystäväporukkat, meitä on semmoinen tiivis nais-mimmi-jengi, niin ollaan sitten jostain syystä tituleerataan itseämme alpakoiksi. Mä en muista, mistä se lähti, eikä meistä kukaan muista. Mm. Jotenkin se lähti silloin, kun me oltiin 2017 ulkomailla, ja ehkä jotenkin se liittyi siihen, että kaikki pakattu, ja sitten me saatettiin sanoa, että all packed, ja sitten se jotenkin muuttui alpakaksi. En tiedä, että tämä on yksi tarina, mutta kun mä en tiedä, onko se totta. Niin, ja nyt niin. Sitten, kun me ollaan niin oltu niitä pääalpakoita, niin sitten meillä on täällä tämä lauma. Näin se jotenkin menee. No niin, justiin. Ja jotenkin sulla taitaa olla aika hoikea yhteisö kanssa siellä. On. Se on ihan parhaita kyllä siellä. Mm. Joo. Ja sitten, mitä kaikkea sä niin kuin puhut siellä kanavalla? Mä oon huomannut, että sun otsikossa on jotakin, niin kuin, joka viittaa paljon niin kuin tunneasioihin ja sitten jostain somejuttua. Ja se on varmaan sitä somea, mitä sä puhuit. Mm. Onko siinä jotain muutakin niin kuin tämmöistä mielenteemaa? Joo, no kyllä se niin kuin kaikki oikeastaan jotenkin, mitenköhän se ympäisi, että hyvinvointi varmaan teeman alle, mutta sitten myös niin kuin digijutuilla höystettynä, että koska sitten siinä on se some, mutta sitten siinä on myös niin kuin oikeastaan kaikki, kun tekniikalla insinööri on, niin silleen kaikki tekniikka kiinnostaa myös, että musta on tosi kiva jutella vaikka tietokoneesta, ja tänään me mietitty siellä mulle uutta konetta vaikka, ja oho. Mut sitten niin kuin mietitään tosi paljon mielenterveysjuttuja, ne on tosi toivottuja aiheita, mutta sitten välillä me puhutaan vaikka kryptovaluutoista, ja sitten yksi päivä mä pistin mun oman koneen hetkellisesti louhimaan kryptovaluuttaa ja neuvoin, miten se tehdään muille. Niin osaatko tehdä sen? Tein mä sen, mutta mun kone ei riitä, mutta ehkä mä haluan kohtuullinen kone, joka osaa tehdä sitä. Kyllä. Siis ihan huikeeta. Sä osaat vaan louhia kryptovaluuttaa. Kyllä. Mä oon niin kuin aivan käsi tommosissa, mä en. Ei se oikeasti ollut edes kauhean vaikeaa. Sä vaan niin rupesit tekemään mä halusin testaa sitä. Mä halusin testaa, miten se toimii, että mä voin muille neuvoa. Mun kone ei itse siihen oikein lähtenyt messiin, mutta moni sitten alkoi jotain Ethereumia siellä louhimaan. Mä tykkään niin kokeilla ja sitten mä tykkään olla se, joka niin aina kerää sitä uutta tietoa jostain ja infoa sitä ihmiselle. Et se on niin se, mitä mä yritän, että mä jollain tapaa voin jotain uutta tietoa antaa ihmisille ajankohtaista. Ja sitten mä toivon, että se myös aina toimii niin kuin meillä toisinpäin, että koska en mäkään ehdi lukea ja nähdä kaikkea, niin sen takia sitten on tosi kiva jutella jostain ajankohtaisesta aiheesta, mistä mä en vaikka itse tiedä tarpeeksi, koska sitten taas niin kuin yhteisön kautta mä saan ihan hirveästi uutta tietoa koko ajan. Ja sitten pysyy vähän myös niin kuin perillä, että mitä on meneillään maailmassa, koska esimerkiksi media-ala on semmoinen, että siinä ei koskaan ole valmis. Että sun on koko ajan pakko tietää niin kuin kaikista uusista, mitä tulee ja missä ja milloin. Niin sitten pysyy vähän perillä kaikesta. Joo. Ja sehän selvästi haluat, oot sellainen ihminen, että sua niin kiinnostaa olla hirmu perillä näistä IT ja netti ja jutuista. Joo. Se aina ollut niin kuin. No niin. Kovaa. Ihana. Ja sitten sulla on tietysti kasvanut tuo kanava, eikö se ole ihan hurjaa vauhtia niin kuin mennyt sinne? On se kyllä. On se nopeammin, mitä sitten niin kuin olettikaan. Et mä liityin tuohon Nortel Legacy Esportsiin, olisiko se ollut tuossa virallisesti joulukuun alussa. Joo. Ja sitten vähän niin kuin sitä omaa niin kuin kanavaa silleen, jätin sieltä jotain pois, että tein vähän selvemmäksi, että mikä se on ja mihin niin kuin suuntaan. Niin kyllä se, niin kuin, se pari tuhat seuraajaa on siellä tullut niin kuin muutamassa kuukaudessa. Että mä oikeasti aloitin virallisesti tuossa niin kuin viime vuoden loppupuolella silleen kunnolla striimaa aktiivisesti. Niin nämä on niin kuin kaikki tullut nytte. Kuinka paljon sä striimaat? No kyllä mä välillä on ihan siis melkein joka päivä, mutta en nyt enää ihan niin paljon. Mutta silloin kun mä tein siis viimeisen puoli vuotta, viime syksyn tein opehommia ihan täyspäiväisesti. Joo. Niin silloin se oli ehkä semmoista 1-2 kertaa viikossa. Mutta sitten kun ne opehommat alkoi, mä tiesin, että se oli vaan semmoinen määräaikainen pätkä, minkä mä tein. Niin mä pystyin sitten panostamaan tähän ja just mä tiesin, että mä virallisesti alan opiskelijaksi, niin
Nythän mä sitten teen sitä päätoimisesti, että kyllä mä nyt yritän sen 4-5 lähetystä viikossa ehkä tehdä, mutta ehkä ei tarvisi enää ihan niinkään paljon, että siitä on vaan tullut semmoinen kiva juttu ja musta on niin kiva jutella muiden kanssa. Tuo on niinku, siis Twitch-striimaamisesta, että siitä saisi edes jollain tavalla niinku itselleen edes osan ammattia. Se on aika rankka silleen, että sinne joutuu niinku tekemään sitä tosi paljon ja sitten Twitchin rahoilla niinku on aika lailla vai mahdotonta tulla. Niinku, kyllä. Niin, kyllä se niinku vaatii sit myös jotain yhteistyökumppania tämmöistä. Ja... Vaatiihan se joo. Tämä on mulle ehkä nyt sit se kaikista uusin juttu, että kun on tuossa somea tehnyt siellä Instagramin puolella. Et Instagram-yhteistyöt mä oon tehnyt 2013 vuodesta lähtien säännöllisesti. Että, ja blogiyhteistyöt 2012 vuodesta suunnilleen. Että on niinku, mulla on monta eri paikkaa, mistä mä teen niinku silleen freelancerina töitä. Ja sitten toivon mukaan niistä kasvaa se pieni puro, millä pystyy sitten elämään. Että se on, kyllä, niinku, se on somenainen. Se on tämä idea. Kyllä sä onnistut siinä, kun vaan ihan varmasti joo. Twitchissä. Onhan sulla niin ito alku on niin hurja, että kun on jo 100 katsojaa melkein joka lähetyksessä, niin sit sä niin nouset jo sinne niin ihan etusivuun ylä. Niin, se jotenkin tuntuu ihan käsittämätöltä itsestäkin, että niin mitä on tapahtunut. Mä muistan ihan samaa fiilis, että kun aloitti. Itse asiassa mulla on 2 kuukauden päästä vuosipäivä. Ensimmäisessä lähetyksessä oli ehkä 30 katsoja, sekin on jo ihan huikea. Joo. Sitten toisessa oli joku 50, ja sitten oli jo ekalla viikolla kerran oli 100. Mä olin ihan, että ei herra jestä, että mä oon tuolla etusivulla, että mitä tässä tapahtuu. Hurjaa, mutta se meni. Mutta se on, kun on just sulla on niin semmoinen just se tarkka rajattu aihe, ja sitten ei ole samanlaisia. Just on tosi hyvä, että sulla on vähän sama. Niin hyvä se. Joo, mulla on kanssa ihan hirmu hyvin onnistunut niin kuin sen puolesta, että ja nyt tietysti on, tuntuu niin kuin ihan etuoikeutetulta, että saa vieraaksi kaikkia striimaajia ja tube-ihmisiäkin. Ja vaikka Ronnie Back oli tässä yksi päivä, niin oli ihan, että oho. Koska silloin kun mä aloitin, niin mä ajattelin, että sinä päivänä, kun tämmöinen joku ihminen tulee, niin sit mä oon niin kuin onnistunut tosi hyvin. Ja sit, nyt mulla puuttuu vielä, mä haluaisin Sauli Niinistön vieraaksi. Mä oon kysynyt, kahdesti on kysynyt, mutta se ei ole tullut. Saleen tulee. Kyllä se joku päivä tulee. Kyllä se tulee. Sulla on niin hienosti toi kyllä. Mutta ihan huippu, että sinä tulit tänne. Onhan tämä niinku etuoikeus itselle. Ja sitten, musta tässä on kiva se, että niinku itse saa niinku tälle kanavalle sisältöä. Ja sitten nämä vieraat monesti ainakin Twitchissä saa niinku vähän niinku kanavalleen nostetta pikkusen. Ja se on niinku monenpuolinen etu. On tärkeää, mitä sä mahdollistat kuitenkin, niin se on oikeasti ihan huippu. Laitetaan muuten tuonne, mä otan nyt chattiin tuonne. Kiitos, Eki. Pistäkää hei seurantaan Ennin kanava. Tossa se on, jos ette ole vielä seurannut. Noin. Pientä spämmiä chattiin. Minähän saan spämmätä. Mitäs muuta? Mitä sä puhut tunnelukoista joskus? Mun täytyy no niin. heti varoittaa, että mä oon siis psykoanalyyttinen psykoterapeutti. Esimerkiksi tunnelukoteoria. Mä oon niin lukenut sen läpi joskus silleen, niin kuin, vähän niin kuin nopeasti, mutta mä en ole mikään mestari siinä, mutta mä huomasin, että sä puhuit siitä joku päivän. Miten se on sulle niin kuin tärkeä juttu? Miten se on tärkeä? Joo, sehän on siis, eikö se ole niin skeematerapia, se kuuluu siihen, onko se kognitiiviseen? Kyllä, se on sen alaisuudessa, joo. Joo, ja kun se on itse se, missä mä aikana olin, että niin kuin lähdetään tonkiin sieltä lapsuudesta asti, että mä valitsin sen terapiasuuntauksen itseäni, koska mä koin, että se saattaisi olla semmoinen, mikä auttaisi mua eniten. Kyllä. Sehän nyt liittyy niin kuin siihen vähän. Mutta musta tuntuu, että aika paljon vaikuttaa se, että mun niin kuin lähimmät parhaat ystävät, niin toinen niin kuin opiskelee terapeutiksi ja toinen on mielenhallinnan guru. Niin tämä on voinut vaikuttaa siihen, miten mäkin nykyään ajattelen. Että heidän kautta niin kuin tullut ihan runsaasti sitä tietoa ja niin kuin, et lue toi ja katso tota. Ja itse halunnut sitten lähteä tietenkin kehittämään itseä, koska en tiedä, mä en vaan ollut ehkä, mä en ollut onnellinen, niin mä mietin, että pakko mun on jotain ruveta tekemään. Tunnelukot sitten. Ne on ihan niinku yksi vaan kaikista, mitä on ihan mielenkiinnosta. Mutta kyllä se niinku, mun mielestä ne on silleen hyviä, että kun, vaikka jos haluaa tehdä sen testin,
Niin toki ensin, kun sä teet sen testin, niin saatat vähän olla silleen, oh no, onks mä niinku ihan rikkinäinen. Mutta ehkä se kannattaa miettiä niin, että ihminen ei ole ikinä valmis. Ja niinku, että sä kehityt koko elämässä ajan. Että ei sun tarvikkaan niinku tietää niitä asioita vielä. Mutta siellä on ehkä muutamia semmosia juttuja tullut, että mä ymmärrän sit itteeni paremmin ja opin ehkä käyttäytyy eri tavalla. Että jos siellä on jotain tiettyjä semmosia, niin kuin musta se lukko, mullekin sanottiin, että se lukko on niin kuin huono sana, että ehkä ne on enemmän semmosia niin kuin ansoja. Kyllä, niin kuin, että sä saat mennä semmoisen johonkin ansaan. Niin sä pystyt itse sun, kun sä rupeat tunnistamaan sitä sun käytösmallia, niin sä jossain vaiheessa, kun sä oot tarpeeksi kauan toistanut omasta mielestä sun omia virheet, niin sä huomaatkin, että okei, mä en halua tehdä tätä samaa enää uudestaan. Niin sit siinä vaiheessa, kun sulla tulee joku, että sä olisit reagoimassa sun vanhalla tavalla, mikä tulee jostain selkäytymästä, niin sä päätätkin toimia toisin. Eli sit sä voit valita sen, miten sä teet siinä tilanteessa. Ja se esimerkiksi, jos sä olisit tosi aggressiivisuuteen tai voidaan sä tykkäät heitellä lautasia vaikka, niin sä pystyt aina valita toisin, koska pitkällä tähtäimellä tuskin susta tulee onnellisempi, eikä varsinkaan kumppanista tule onnellisempi, jos lautasia menee joka päivä rikki. Kyllä. Niin ihan lautastenkin takia. Niin voitte sitten ruveta miettimään toisia toimintamalleja. Joo, joo. Toi on just hyvä, koska siinähän just niin kuin eri terapiamuodossa niin se on hirveästi samaa. No, skeemat on niin kuin tämmöisiä malleja, että näin ihminen voi toimia, jos se menee vaikka johonkin tilaan. Mä en nyt muista niitä oikeita nimiä, mutta siellä on eri skeemoja ja sitten se kuvaa jotain erilaista tilaa, mihin ihminen voi vaipua. Joo. Ja minun terapiamuodossa niin kuin, ei ole tämmöisiä selkeitä rajoja, vaan että se on niin kuin, tosi avoin malli. Joo. Periaatteessa se perustuu niin semmoiseen vapaaseen keskusteluun kokonaan. Mutta on myös tietyllä tavalla yksi niin kuin, diipeimpiä terapiamuotoja, että hirveästi niin kuin, haetaan niin kuin, jotenkin, niin kuin, että mitä on tapahtunut joskus varhaisissa ihmissuhteissa, että sä koet nyt näin. Jep. Ja periaatteessa se on ihan samaa kuin mitä se on se skeema tai tunnelukko. Niin. Mutta tässä sille vaan ei ole mitään niin semmoista, sitä ei yritä asettaa mihinkään boksiin, vaan se on ihan täysin avoin käsite. Vaikka, että no sinä... Minusta se kuulostaa kyllä hyvältäkin, koska sitten helposti ei sekään hyvä, että ihminen lokeroi itsensä tietynlaiseksi, että mulla on tämä tunnelukko ja sitten niin kuin, mä vaan oon tämmöinen. Kyllä. Että ehkä niin ei sekään niin kuin ole. Välttämättä hyvä, mutta ehkä sitten jokaisella toimii vähän eri, ja pitähän se varmaan vähän kokeilla, että mikä sitten. Mutta milloin sä aiot opiskella psykoterapeutiksi? En mä mitään semmoista. Etkö mukaan? En. Eikö susta voisi tulla periaatteessa? Apua. et ole ikinä miettinyt vaikka, että noin perehtynyt näihin asioihin? No en mä kyllä ihan oikeasti ole miettinyt. Mutta kyllä mä se kiinnostaa, mutta mä en tiedä, että... En mä tiedä. Katsojat, olisiko Ennissä vähän semmoista psykoterapeutti? Ei herra jumala. Tunnelmaa. Ihan tälle vaan heitin ilmoille, kun aina tunnustelen vähän, että kaikki sanoo, että olisi. Mutta ei ole oikeasti, että ole ikinä miettinyt. No en mä kyllä vielä, koska tämä on mullekin silleen suht uusi juttu, että itsekin tässä kuitenkin vasta käynyt sen niin kuin mullistuksen läpi, että ehkä on tässä tilanteessa, niin että nyt vasta alkaa niin kuin olla jonkun sortin. Jos joku prosessi tässä on ollut käynnissä, niin jotenkin ehkä loppusuoralle, mutta todennäköisesti se jatkuu vaan. Joo, joo. Mutta, ja ei siis... Mä aina mietin, että voiko semmoinen ihminen, joka on ihan kauhean keskeeränä itse, niin toimia semmoisena, mutta en mä tiedä. Ei mistä kukaan ole valmis. Ei ole valmis. Ja mä muistan ikuisesti, kun mä opiskelin psykoterapeutiksi, mulla oli hirveästi semmoisia opettajia, jotka oli tosi iäkkäitä, niin kuin... Yksi ope oli 87-vuotias mies, ja ne opetti ihan älyttömän hyvin. Ne oli semmoisia suomalaisen psykoanalyysin guruja. Joo. Ja sä oot ollut hyvissä käsissä. Se oli ihana. Sitten mä muistan, kun mä kysyin joskus, että mitäs sitten, jos niin kuin itsekin on vielä keskeneräinen ja se potilas on siinä, niin että miten voi hoitaa? Niin sitten se sanoi mulle se vanha opettaja, että kuule Ville, se riittää, että sinä olet askeleen edellä. Niin aivan. Niin, että, totahan mä teen opettajana. Niin. Ei, mutta... Se riittää, että olet askeleen. Se oli totta. Se riitti. Se on kyllä hyvä. Noinhan se menee. Noinhan se menee. Mutta on se. Mutta joo, en oo. En tiedä. No tällä hetkellä mä teen sit ihan niin kuin omien... Että miten mä niin kuin... Olen oppinut ja olen ehkä jostain
itse videoista englanninkielisistä vaikka nähnyt, niin sitten mulla on YouTube-kanava, missä mä sitten teen niin kuin suomeksi. Just joo. Vaikka niin kuin siellä on yksi video, että miksi some ahdistaa, ja sitten siellä on niin kuin eri ratkaisuja siihen. Niin tämä on nyt vähän semmoista, mitä mä teen, mutta ei mullakaan niin kuin mitään muuta kuin se opetutkinto siellä ja silleen taustalla. Mutta joo. En tiedä, jos mä kyllästyn näihin hommiin, niin ehkä sitten vaan noin päivänä. Se oli vaan semmoinen heitto, ja sitten kyllähän sitä voi, niin kuin, voihan sitä tehdä samantyyppistä, niin kuin sä teet nyt, vaikka ei ole. Joo, eikä se yhtään hullulta kuulostakaan. Ei. Ootko sä muuten ikinä striimannut? Ootko sä striimannut suomeksi aina vai? Joo, kyllä mä oon. Että mulla on aina ollut se, että mun blogikin oli täysin suomenkieliksi. Mä oon aina tuottanut suomenkielistä sisältöä. Joo. Mä en tiedä, mikä se on, mutta mä oon jotenkin vaan halunnut pysyä sit siinä. Joo. Joo, kyllä mä välillä englantia siellä puhun, jos sinne tulee. Mutta tota, suomi pääasiallisesti. Joo. No niin. Mitäs tota niin, minkälaisia haaveita sulla on niinku tähän striimaamiseen liittyen, tai someen, tai elämään. Mitä sä haluat tehdä niin kuin tulevina aikoina? Sitähän mä oon tässä niin kuin jo muutaman vuoden itseltäni kysynyt, ja se on hyvä kysymys. Nyt selvitetään se. Apua. No, mulla on aina ollut haaveen, että mä joskus asun Espanjassa ainakin jonkun aikaa vähän silleen pidempään. Et mä oon ravannut siellä ihan lapsesta asti, ja siellä on toinen koti. Mutta mä en ole ikinä vielä siellä pystynyt niin kuin pidempään asua. Missä siellä? Striima Torremolinosissa. Oi että, se on ihana paikka. Ja se on nyt harmi, ettei siellä pääse käymään. Mutta tästä se ehkä lähtikin, että aikanaan silloin, kun olin huonossa kunnossa, kävin psykiatrin, kun mä kävin juttu sillä. Ja se sai sanoa, että Enni, katso ulos, se oli jotain marraskuuta. Se oli, että ulkona sataa lunta ja sulla on kämppä Espanjassa. Silleen, lähde sinne. Ja sitten mä lähdin. Että siitä se sitten lähti, että mä rupesin vaan tekemään niitä asioita pikkuhiljaa, mitkä tuntui siltä, että tois mulle sitä onnea. Ja sitten siis onko sulla kämppä Espanjassa? Joo. Mitä ihmettä? Perheellä on. Niin. Oikeesti? On. Siellä Torremolinoksessa. Joo. Ja miksi et sä oo siellä jo striimaamassa? Niin, korona. Niin, lapsi. Onko se tässä on muutama muuttuja vielä, mutta joku onko päivä. Onko se oikeesti este? Kyllä mä siitä oon niinku ihan nyt monta kertaa. Mä kävin siis viime kesän siellä, mutta niin. Kävin ilman lasta. Mutta niinku pidempään, jos mä oisin siellä, niin tällä hetkellä lapsi on ehkä sen verran vielä pieni, että voi olla, että mun henkinen, sanotaanko hermot ei tällä hetkellä ehkä kestä sitä vielä, että mä oon ihan täysin niinku lapsen kanssa siellä ilman tukiverkostoa. Ei oo mitään. Että se on ehkä niinku se yksi. Niin. Ja sitten tietenkin lapsi varmaan haluaa nähdä myös niin kuin muuta perhettä täällä Suomessa, mutta ehkä joku päivä, kyllä mä uskon, että vielä. Mutta et se on mahdollista, että siellä voi kyllä käydä niin kuin yksinkin, että sekin riittää mulle tällä hetkellä. Mutta kyllä mä niin kuin päivittäin mietin, että mä haluaisin sinne, koska mä oon ihan koko elämäni siellä niin kuin ravannut. Niin. Niin se on niin kuin kesämökille menisi. Wow. Vähän lämpimämmässä vaan. Niin. On ihan ikävä. Hitto, toi on niin kuin upea juttu, että jollakin on. Mm. Että jollakin on tommoinen mahis. Se on. On kyllä semmoinen, niin kuin, että siitä mä oon tosi kiitollinen mun perheelle, että ne on aina käyttänyt siellä ja joo. Just hommannut sen asunnon sieltä. Että ja itse asiassa melkein koko mun perhe onkin siellä asunut virallisesti, paitsi minä, että mulla ei ole vielä, niin kuin, mä en ole vielä saanut viettää siellä kuukautta pidempään niin kerralla. Joo. No hei, jos ei olisi maailmassa mitään rajoitteita, niin kuin rahallisia tai mitään tämmöisiä Suomi-sääntöjä, niin mitä sä haluaisit tehdä oikeasti tässä elämässä? Varmaan tätä, mitä mä nyt teen. Musta tuntuu, että kyllä mä jotenkin tämmöistä se elämä olisi, koska nythän mä elän sitä elämää, mitä mä oon tässä jotenkin koko ajan vaan niin kuin pikkuhiljaa sinne päin mennyt. Mutta ehkä, kyllä mä varmaan jonkun sortin äänenä haluaisin toimia. Mä aina miettinyt, että pitäisikö sitä jonnekin opetushallitukseen pyrkiä joskus vähän niin kuin auttamaan siellä, miten nuo asiat saisi parempaan kondikseen, kun on Amista nyt nähnyt, mitä siellä tapahtuu. Ja kun siellä ei yleensä ole sieltä kentältä, no okei, ehkä mä en voi sanoa näin, mutta niin kuin tuntuu, että päättäjät tekee päätöksiä, jotka ei oikeasti näe, mitä siellä kentällä tapahtuu. Niin sitten. Mm. Et jotenkin se liittyisi varmaan siihen auttamiseen, mutta hyvä kysymys, en tiedä. Joo, mä menin päivä kerrallaan nykyään. Et sä elät enemmän semmoista hetkessä olemista. Vähän silleen, että mä yritän nauttia kyllä, niin kuin, kun ikinä ei tiedä, mikä on vikapäivä ja muuta. Et mä mielellään niin kuin panostan siihen, että mulla on hyvä olo nyt, eikä sitten, että mä teen kaiken vasta sitten eläkkeellä, koska mä en tiedä, että tuunko mä ikinä näkemään vaikka eläkeikää tai muuta. Niin.
Onko se, liittyykö toi sun niin kuin mieleen vai siihen johonkin sairauteen toi ajatus? Kyllä se mieleen liittyy enemmän. Ja se on ehkä semmoinen, että lähipiirissä, no sen näkee, että musta tuntuu, että ihmiset elää tosi paljon silleen, varsinkin niin kuin mun niin kuin meidän vanhempien sukupolvi, että Kyllä. sit eläkkeellä. Sitten kun näkee, että ihmisiä alkaa tippua ennen eläkeikää, ja sitten kun meillä koko ajan kasvaa meidän sukupolven eläkeikä ja muu, niin sitten se alkaa tuntua siltä, että onko mulla enää edes niin kuin terveyttä tehdä sit niitä asioita eläkeikäisenä. Saati, onko mulla eläkettä. Okei, mulla on ehkä sitten rahaa jonkun verran, tai no en tiedä, onko sitäkään. Mutta kyllä mä mieluummin tekisin terveenä niitä asioita, mitä mä niin kuin haaveilen. Ja sitä just, että ei sen tarvi niin kuin sen arjon ole semmoista, että sä ootat lomaa tai viikonloppua, vaan mä yritän kyllä joka päivä tehdä jotain kivaa, jotain pientä. Silleen, että jos meet illan nukkuu, niin voit miettiä, että nämä oli kiva päivä, että olin onnellinen ainakin hetken tai näin. Joo. Hetkessä. Ootko sä lukenut läsnäolon voiman? Oon mä sitä kuunnellut. Joo. Tuli mieleen tosta, kun se on yksi lemparikirja ja sitten siinä on hirveä. Katsojat, jos ette ole vielä kuunnellut tai lukenut, kirjasuositus, semmoinen kuin Eckhart Tolle, Läsnäolon voima. Sainkohan mä itse saman suosituksen ihan niin kuin toistakin kautta ihan muutama päivä sait sitten. Varmaan. Mun pitikin kysyä sulta kirjavinkkejä, koska meikäläiset alpakat tuolla niin kuin varmasti on kiinnostuneita. Niin... Alpakat. Hyvä. Olisikohan mulla on hirveänä jää kirja. Ne on siis suuri osa semmoiset, että niitä ei pysty lukemaan oikeasti niin kuin nautinnollisesti. No, jotkut psykoterapia oppikirjat on semmoisia, että ei herra jumala, siis se on, sisältö on niin tiukkaa tavaraa. Semmoisia sanoja, että niistä ei ymmärrä. En mä edes itse muista enää puoliekkaan niistä. Joo, no, apua. Koska sitten kun tekee terapiaa, niin sitä vaan tekee niin kuin ihan omalla persoonalla. Ja on siinä se selkäranka siitä opista. On se niin kuin, on ihan erilainen terapeutti nyt kuin vaikka 6 vuotta sitten. Joo. Mä oon tehnyt sitä suunnilleen sen verran, niin nein. Itse, että on muuttunut. No ei sitä voi paikallaan pysyä. Ei. Ja sitten se on myös niin silleen, että kemiat kohtaa sit sen terapeutin kanssa. Se on, ei se niinku välttämättä tarkoita sitä, että vaikka olisi ammatillisesti kuin pätevä, mutta et just, että kemioiden pitää kohdata, niin sitten se toimii. Joo. Sä sanoit, että sä käyt terapiassa. Ainakin oot käynyt. Mä kävin, mutta se loppui itse asiassa tuossa niinku koronaan. Et mä koin, että mä en ehtinyt löytää ihan semmoista terapeuttia, joka olisi ollut mulle just se oikea. Joo. Ja sitten kun tuli toi korona, niin mä en sitten jatkanut sitä enää. Mutta ymmärrän, joo. Et oli aika niinku, vähän oli saatavilla terapeutteja täällä Järvenpäässä ainakin, kenellä oli aikaa. Että selvästi niinku, olisi kysyntää, kyllä. Et. Siinä on semmoinen ihan hirveä juttu, mistä mä en tykkää yhtään. On tuo suomalainen psykoterapia tällä hetkellä, koska kaikki ihmiset, ketkä masentuu töissä tai opiskelussa, niin, jotka yhtään pitempään sitä, niin kuin, että se lähde paranemaan, niin kaikille sanotaan, että tossa on sulle B-lausunto. Me etsiin psykoterapia itsellesi. Joo. Sitten ne lähtee etsiin ja sitten yksinkertaisesti ei psykoterapeutilla, yksilöterapeutilla ole vapaita aikoja. Siis mullekin, vaikka mulla on lukenut tuolla nettisivulla nyt 1,5 vuotta ainakin, varmaan kohta vuoden en ole ottanut uusia asiakkaita juurikaan, niin mulle tulee silti joka viikko 10-30 kyselyä, että hei, voisinko mä silti tulla sun terapia? Se on ihan, sitten ne ihmiset saattaa laittaa 100 terapeutille viestiä, ja ne ei saa yhtään vastausta, tai ei niin kukaan ota edes tutustumiskäynnille. Eihän se niinku toimi. Ei se toimi. Se on kyllä, mä en siitä tajunnut, että se niinku on noin vaikea. Mä pistin jollekin varmaan 5 viestiä, ja sitten yksi sieltä vastasi, että hänelle ehkä saattaisi olla, että tuu. Ja yleensäkin hän pitäisi se 3 tai varmaan enemmänkin tavata ennen kuin se on semmoinen suositus, että 2-3 niin. Joku olisi hyvä. Jep, sekin, niin sekin mä varmaan yhden. Niin. Ja siis se oli vähän niin pakko mätsi siinä, että no eihän se sitten toiminut. Niin. Ja sitten jos se ei toimi, niin sitten sen huomaa niin kuin terapeutti ja se asiakas aika nopeasti. Että ei tämä niin kuin, ei lähde niin kuin käyntiin. Että nyt on juteltu vaikka 1,5 vuotta ja ei tunnu vieläkään lähteä niin kuin käyntiin. Ja kun sitä mä kans mietin, että sitten, että no sä oot terapeutti, niin sä voit sanoa, mutta en mä usko, että se näin on, mutta joillakinhan se saattaa olla niin, että sulla on myös siinä niin kuin oma elanto kyseessä, että jos niin kuin, sun
potilas ei tunne, että sä oot oikea tyyppi, sillä se sanoo se ääneen, niin sitten, että onko siinä, niin kuin, että pysy vaan mulla, että mä niin kuin saan sen palkan. Ei se varmaan näin ole, mutta mistä sen tietää vaikka jollakin. Niin kuin. Koska tuntuu, että mä sanoin aika montakin kertaa, että ei toimi. Ja hän sanoi, että tälle pitää antaa aikaa. Ja, että, niin kuin. Ja mä huomasin, että kemiat ei toiminut, mutta että silti niin kuin, hän olisi kovasti halunnut jatkaa mukaan. Sitten sä uskalsit joku päivä sanoa, että ei, kun nyt mä... Joo, se tuli se koronan takia. Hän kysyi, että jatketaanko etänä. Ja mä sanoin, että pidetään nyt ainakin hetki taukoa sitten. Joo. Mutta tota, hyvin, en... sä oot näyttänyt selviytyvän ihan hyvin ilmankin. Joo, joo. Kyllä mä tota koen, että oli sitten sen verran voimia kuitenkin, että sai tota ite jotenkin asioit kanssa eteenpäin. Ja nyt on niinku ihan hyvä olla. On mullakin huonoja päiviä edelleen, mutta et muuten. Hypejuna! Hei, kiitti subeista ja hypejunaa laitoitte käyntiin. Kiitos tosi paljon. Se on kuule striimaajalle, niin tuo hypejuna, niin se, mulla se on asetettu sinne, kun mulla... Mulla ei ikinä ollut mitenkään hirveästi subeja, niin se on asennettu sinne, että se tulee aika herkästi tuo hypejuna, mutta niin. Enni voisi tehdä junaimitaation, en tee, en tässä siis riimitä. Enni omaa. Ei, no, aina tulee hyvää mieli, kun tuo subi vilkahtaa tuossa, se on vaan, ei sille maha mitään. Se on semmoinen vähän niin kuin Twitchin peruspalkka. Se on. Mut joo, tosta vielä tuli mieleen, että... Sä oot kuitenkin pärjännyt, vaikka sä lopetit sen siihen koronaan se. Joo, että kyllä niin kuin, no viime vuoden puolella oli taas semmosia, että välillä niin kuin terveysmureista alee tosi pahasti, ja sitten se, että kun on pitkään vaikka kipeä, niin sehän alkaa nakertaa pikkasen sit sitä mielialaa. Että siinä on vähän ikävä kierre, että kun mulla on kuitenkin vatsaan liittyviä niin kuin ongelmia, niin sitten se vaikuttaa mielialaan, niin silloin kun sä et ole niin kuin hyvässä kunnossa, niin sitten se stressaa, mutta sitten taas se, että sä niinku stressaat, niin se saattaa vaikuttaa myös niinku sitten muuten kroppaan. Ja tämä näkyy esimerkiksi siinä, että välillä on niinku semmoisia päiviä, että mä en jaksa, niinku mun fyysinen vointi on tosi huono. Että mulla yksinkertaisesti vaan niinku ei ole voimia vaikka leikkiä mun lapsen kanssa. Että mulle niinku paras olisi maata sohvalla. Että sen takiahan tämmöinen joku striimiammatti on mulle hyvä, että eihän tästä näe, että mulla on niinku mitään. Mutta niin. Että sitten jos onkin huono päivä, niin voi olla, että mä en jaksa oikeasti käydä kävelyllä. Niin sen takia. Sitten se tuntuu tosi pahalta lapsen niin kuin kanssa olla, kun ei jaksa, ja sitten sitä ei monet ymmärrä, ja sitten sekin niin kuin stressaa, ja sitten se on semmoinen ikävä kierre. Niin olin viime vuoden loppupuolella, oli niin kuin semmoisia päivät, kävin muutamankin kerran niin kuin tuolla taas ensiavussa ja, tai päivystyksessä, ja sitten saan niin kuin lähetteen tuonne taas eteenpäin, mutta kun on vähän semmoinen, että kun ei mitään tavalla voi tehdä, että on tämmöinen, että tämän kaava on elettävä, ja ei ole ratkaisu olemassa, niin se on niin kuin pakko hyväksyä. Joo. Ei siinä muu auta. Onko välillä niinku tosta surullinen jotenkin, että on tommoinen? Musta tuntuu, että se on isoin, mikä niinku mun mieltä painaa niinku arjessa. Ja on painanut siitä asti, kun mä oon sairastunut siitä joku, kun mä olin 11-vuotias. Et se on se isoin syy siellä taustalla. Ja se on harmi, että sitä ei silleen musta ulospäin ehkä huomaa. Mutta kivut on yksi, mikä niinku pistää mielialaa alaspäin. Ja se, että niinku, et ei pysty ehkä ihan elää just semmoista elämää, mitä aina haluaisi, niin... Se vähän välillä masentaa sitten, mutta... Joo. Mulla on siis, tuolla kysytään IBD, mulla on siis ollut paksun suolen tulehus. Eli siis mulla on poistettu, leikattu paksun suoli pois. Mä olin 7-luokalla. Mitä sillä tapahtuu? Kiitti kaikki. En tiedä. Se on semmoinen sairaus, mikä yleensä tulee... Se on Suomessa itse asiassa tosi yleinen nykyään. Se on ihan meidän varmaan kohtuus kansantauti, mutta yleensä parikymppiset miehet sen niin kuin saa. Eli paksu suoli tulehtuu. Joo. Niin ja sitten se sun kohdalla piti leikata. Oliko sulla tosi paljon kipuja silloin nuorena vai? Oli. Oli. No. Et se on. Et mä oon niinku, siis enemmän elämästäni ollut niinku, elänyt tälleen. Kun en mä niinku muista sitä aikaa, kun mä olin terve, koska mä oon ollut tosi nuori silloin. Mä olin 4-luokalla, kun mä sairastuin. Mä muistan kyllä sen hetken, kun mä sairastuin ja niin kuin ne kivut, että oli semmoista, että ei voinut, niin kuin, että piti olla jossain asioillekin kaupassa vaikka, niin piti ehkä olla kyykys 5 minuuttia, että kun niin paljon kramppas vatsasta ja muuta. Mutta et se on semmoinen... Onpa inhottavaa. Että kyllä niin kuin elämä on, niin kuin, siis on pääosin hyvää, mutta sitten tulee semmoisia hetkiä, että ei kaikki niin kuin,
olekaan. Että voi kuvitella, että jos niinku tuolta puuttuu jonkun verran jotain suolta, niin ei se välttämättä niinku ihan samalla lailla asiat toimi kuin muille. Sitten se vetää sitä, niinku, että helpommin jotain nestehukkaa tämmöistä tulee, niin sehän vetää ihan siis jo pelkästään olon aika heikoksi, että jos ei ole neste tasapainokunnossa, niin et siihen ne liittyy. Ja sitten siellä on aika paljon leikkauksen jälkeisiä niinku kiinnikkeet, mitä sitten kun tuli raskaaksi, niin maha kasvoi, niin ne niinku kipuili siellä tosi paljon, että sen takia mä olin sairaslomallakin. Tämän takia esimerkiksi mä en halua tulevaisuudessa enempää lapsia, koska mun kroppa varmaan, tai mä olisin niin rikki siitä, että mä en tiedä, olisiko se lapsenkaan kannalta hyvä, jos äiti on ihan rikki, koska mä tälläkin hetkellä niin en pysty ehkä olla ihan 100% aina läsnä siinä lapsen arjessa. Sä koet ehkä vähän turhan paljon huonoa omaa tuntoa tuosta. Ehkä. Mä huomaan heti, ja mulla niin terapeutti korvaan kilahtaa, että sä syytät itseäsi niin tuosta, että ei aina ole kunnossa. Onhan niin siis, mutta onhan se enni niin, että eihän... Onhan paljon juttuja, mitkä tekee sen, että ei voi aina olla kunnossa. Se on totta. Sitä kun on tämmöinen jonkun sortin perfektionisti, niin sitten haluaisi niin kuin tietenkin tarjota parasta aina kaikelle, mutta eihän se niin mene. Siinä on opettelemista kyllä niin kuin itselläkin, että oppisi vaan välillä pyytämään apua ja se on vaikeaa. Just niin kuin... Onko sulla silleen, että sä joudut niin kuin tosi paljon miettimään kaikkea syömistä ja... Ei ole toistaiseksi mikään, mitä mä oikin kokeillut, niin vaikuttanut mihinkään. Okei. Okay. Tuossa... Onko se niin kuin päivästäkin, että minkälainen olo on? Joo, periaatteessa joo. Mutta sitten välillä tulee semmoisia huonompia jaksoja. Pääosin niin kuin hyvä, mutta sitten saattaa mennä vaikka pari viikkoa vähän, niin kuin, että on enemmän maha kipuilee. Ja... Sitten mä en ikinä oikein osaa miettiä, että mikä, tai mä en niin kuin tunnista, että mikä se on siellä. Jos, no sen mä oon pongannut, että ruisleipä joskus aiheutti sen, että, sit, että mä saatoin syödä jotain tosi ihania avokadotoustiruisleipiä ja sitten mä haluaisin, että ne ei sukkumalle. Esimerkiksi viime kuussa me pidettiin hyvinvointihaasteet, että meillä on tuolla niin kuin mun kanavalla aina tavoitteena, että pidetään joku hyvinvointihaaste kerran kuussa. Ja viime kuussa se oli herkkulakko. Joo. Ja sitten osa piti tipatonta. Niin en mä siinäkään ajassa niin kuin huomannut, vaikka mä jätin kaikki ylimääräiset periaatteessa sokerit pois, niin minkään sortin eroa. Ehkä kuukausi on lyhyt aika, mutta en mä ole löytänyt semmoista, mikä vaikuttaisi. Että se on niin kuin semmoinen. Eikä lääkäritkään. Ei ne voi oikein tehdä mitään. Ei, se on vaan niin kuin sulla, onko siihen, pitääkö siihen syvä lääkkeitä sitten, jos on kipuja tai... Ei oikeastaan ole mitään mun tilanteeseen. Mä oon papereja terve, kun mulla ei ole enää tulehtunutta suolta. Se on se tilanne. Joo. Se on vaan sitten elettävä sen kanssa ja yritettävä. Mutta että oikeita juttuja, että sä voit niin kuin kuitenkin tehdä vaikka striimata ja tehdä töitä, ja on paljon, enemmän on kuitenkin sitä hyvää sitten. Ja... On. Joo. Kyllä. Ja sä oot tyttären kanssa kuitenkin pystyt tekemään kaikkea mahdollista. Joo, kyllä. Joo. Life's good. Life's... Oot sä onnellinen tällä hetkellä? Kyllä mä oon onnellinen. Oon mä. Koen kyllä, että en mä varmaan... Voisi olla tällä hetkellä tämän onnellisempi, mutta katsotaan, voiko. Tällä hetkellä varmaan en. Että kyllä mä koen, että nyt niin kuin asiat on tosi hyvin. Että on ympärillä on niin ihania ihmisiä tällä hetkellä. Hyvä. Ja kaikki, niin kuin, mitä saa tehdä, niin pystyy toteuttamaan itseä. Ehkä se oli se suurin, että et, kun pitkään ehkä eli silleen, että ei saanut ihan oma itsensä ehkä olla, tai tuntuu, että ei saanut olla oma itsensä, niin sitten nyt kun vihdoin saa olla, niin nyt kaikki on paremmin. Kyllä se, nyt vaan teet striimiä ja oot sopivan päättäväinen, niin sitten syksyllä tilanne on varmaan semmoinen, että sulla on niin hyvä, sä oot niinku päässyt sitä pahimmasta yli. Musta niinku Twitch-striimaamisen, mä tarkoitan sitä, että kun aloittaa striimaa, niin se, monelle se pahin paikka on se alku, kun sä oot siellä 1-5 katsojaa. Minä en ole edes kokenut sitä, mutta mä oon jutellut monen ihmisen kanssa. Se saattaa kestää vuoden, että sulla ei ole kuin 5 katsojaa tai 2 tai 1. Sitten sä oot siellä, että sä et niinku millään pääse näkyviin. Ja sitten sinä oot jo näkyville ja minä oon jo näkyville. Me ollaan silleen niinku vähän pitemmällä jo siitä. Perästä tullaan, toivon mukaan. Et jos jaksat vääntää... Minä olen tajunnut sen, että mikä minulla rajoittaa tämän kanavan kasvua on se, että mulla ei ole aikaa striimata. Että jos mä striimaisin vaikka
vaikka viitenä päivänä viikossa niitä kasvasi ihan hullua kyytiä, mutta kun mä en pysty siihen tällä hetkellä, kun mulla on, niin. Mulla on niin kuin työ vielä. Mä teen, tällä hetkellä mulla on semmoinen elämä, että mä teen 3 päivää viikossa psykoterapiaa, sitten striimaan illalla, yleensä 4 iltaa viikossa. Mm. Sitten mulla on 1 päivä kokonaan tai ensee, ja nyt se vie jopa vähän enemmänkin, kun mä oon se ensin mukana siinä. Ja sitten kaikkea muuta on tullut näitä pieniä yhteistyöjuttuja, niin kyllä se aika lailla täyttyy, että ei kerkii enempää. Mutta mulla on sellainen haave, että mä saisin vielä enemmän aikaa tälle striimille, niin kuin työstä. Mm. Kun sitten jostain pitää saada se rahaakin aina. Niin, haa jotain. Vitsi, kun ei ole vielä striimaan ammattitutkintoa olemassa, niin, että voisi niin. Olla aikuiskoulutustukin. Se olisi kova. Se olisi kova. Mutta kyllä se tästä hienosti. Onhan sitä niin kuin jo tosi pitkällehän tässä on päästy. No todella kyllä oot. Kiitti Lapasukka lahjoitti tason 1 tilauksen käyttäjälle Primrose. Oi, kiitos paljon. Kiitos. Ihana Lapa. Se on meidän alpakka siellä, moderaattorin. Kiitos, kiitos, kiitos. Mitäs muuta sä haluaisit kysyä? Sä oot niin hyvin puhunut. Sä oot muuten hyvä puhumaan. Ai, kiitos. Saat kysyä multa mitään vaan. Mutta ei tarvi olla mitään kysyttävää, sitä haluaa. Joo, no ei siis, mä mietittiin sitä, tai mietin tuolla äskenkin, että kun sä kun nyt oot kuitenkin alan ammattilainen, niin että jos ihmisellä tulee vaikka se, että tosi monet tulee mulle sanoa tuonne striimiin, että on paha olla, ja sitten kun itse voi kertoa vaan sen oman reitin, mistä on niin kuin mennyt, että hakenut apua, että mitä niin kuin keinoja sitten olisi, että jos sulla on tosi huono fiilis, niin onko tyyliin se ratkaisu, että seuraavan päivän heti sitten jonnekin terveyskeskukseen vai... Mitä niin kuin ihmisille voi sanoa tuossa vaiheessa, jotka kokee selvästi, että ne on nyt avun tarpeessa, mutta eivät ole vielä ehkä hakeutuneet? No niin, tuo on hyvä. No, minä yleensä annan niin kuin semmoisen, tämä on aika tämmöinen perusohje, mutta sanotaan, että jos on niin kuin aivan hirveä olo, että on niin kuin ihan ajattelee itsensä vahingoittamista, niin sitten on aina 112 on niin kuin ratkaisu siinä vaiheessa. Jos on tosi paha olla, niin silloin pitää mennä suoraan ensiapuun tai soittaa ambulanssi. Multa kysyy jopa ihmiset, että hei, voiko soittaa ambulanssi, jos on vaan kyse mielenterveysongelmasta? Mä että totta helvetissä voi. Ihan samalla lailla ne ottaa kyytiin ihmisen, jolla on itsetuhoisia ajatuksia, kuin että sillä olisi reisiluu poikki. Ei se niin kuin kysy sitä. Ja ne on monesti ihan hyviä siinä niin kuin alkurahoittelussa. Se on niin kuin oikein pahimmassa tilanteessa. Ja ihmiset, jos epäilette joskus, ihan olisi psyykkinen tai fyysinen syy, niin 112, ei sitä tarvitse miettiä, se toimii kyllä. Ja ei siellä mihinkään pakkohoitovia ihmisiä nykyään, kun nuo sairaalat on niin... Mä voin sanoa, että sairaalaan hoitoon pääseminen tai joutuminen, niin se ei tapahdu nykyään enää tälle. Että se on niin, siinä pitää olla hirmukriteerit sille, että sitä ei tarvitse pelää. Ja sitten jos ei ole ihan noin paha hätää, niin periaatteessa koululaisille on ehkä ihan paras sanoa vanhemmille, jos ne on niin kuin läheisiä. Ja sitten kouluterveys, terveydenhoitaja, koululääkäri, koulupsykologi. Mutta yleensä koulussa, jos menee terveydenhoitajalle sanomaan, että sanotaan yläasteikäiset vaikka, että mulla on tosi huono masentaa, niin se etenee siitä. Sitten lukiossakin on vielä, niin kuin lukiossa on terveydenhuolto, ammattikoulussa, ne on ne yköispaikat. Sitten jos jostain syystä noihin ei pääse, niin voi aina varata ajan kunnalliseen terveydenhuoltoon. Sitten aikuisilla on työterveys, yköispaikka, tai opiskelija, niin sitä kautta YTHS tai joku näistä. Sitten olemassa kriisipuhelimia, sitten olemassa... Kunnallinen hoito aina on yksi mahdollisuus. Ja sitten on olemassa tämä yksityinen psykoterapiakenttä, mikä on kyllä tosi iso. Eli jos joku haluaa niin kuin pystyy maksamaan ja haluaa niin kuin nopeasti apua, niin sitten voi varata itselleen niin kuin psykiatrin tai psykoterapeutin ajan. Se on ihan ok. Ei siinä mitään. Siis kaikki näistä periaatteessa toimii. Mutta varmaan se tärkein on, että se ihminen pääsee puhumaan jonnekin. Vaikka, ja ihan ensimmäinen apuhan voi olla joskus vaan, että soittaa sille ystävälle, teille alpakoille ottaa, siis te soitatte toisille ne kaverit ja hei, mulla on nyt harmittaa, kun mahaan koskee taas. Mm.
tai vanhemmille. Joo, puhu, tai... puhu. Sitä varten ystävät, läheiset on siinä ympärillä. Niitä vaihtoehdot on suunnilleen tossa. Ja jonnekin vaan niistä. Tärkeintä, että ottaa yhteyden. Että ei jää, kun hirveästi miettii niin kuin ihmiset, että multahan kysytään niin kuin striimissä eniten, että voiko tämmöisestä asiasta hakea apua. Mitä, onko tämä liian pieni asia? Sitten ne on ihan massiivisia asioita, mitä ihmiset sanoo. Minä olen viilellyt. Ja voiko tästä ottaa? No totta, voi. Ihmeen muuta sun pitääkin ottaa. Koska mitä heittää me ihmiset kärsimään, jos me voidaan hakea apua? Niin. Ja sitä varten tämmöiset striimit, mitä sinä teet ja minä teen, niin on kyllä ihan... mä väitän, että nämä, on, niin kuin, nämä tulee olemaan vielä jossain vaiheessa niin kuin, isoja juttuja. Tässä voi vaikuttaa niin kuin, satojen ihmisten elämään pikkusen. Mm. Ei se ole iso apu. Mutta kyllä se vähän muuttaa. Sitten joku saattaa innostua, kun se katsoo näitä juttuja. Ehkä se, mistä tulee itselle hyvää mieli, aika moni on sanonut, että hei, mä uskalsin mennä lääkärille, että mä uskalsin mennä terapiaan tai tälleen. Se on semmoinen... Sitten... Ai että... Ei ole menetettyjä tapauksia. Sitten kun ajattelee olevansa menetetty tapaus, niin no. Mä oon ollut ennen sairaalassa töissä oikeuspsykiatrialla. Mä voin sanoa, että siellä on ihmisiä, jotka oli varmaan aluksi aika huikeita tapauksia, niin kuin, mutta ne parani silti ihan ok kuntoon. Että kyllä apua saa. Jos mietitte, että itse vahingoittamista, niin silloin pitää hakea aina apua. Muistakaa se. Joo, se on kyllä, musta tuntuu, että nämä on oikeasti tärkeämpiä, mitä niinku... Eikö tule aika paljon viestiä? Itse tajua. Niin. Niin tuleeko sullekin paljon viestejä niinku katsojilta? Kyllä mulle tulee, joo. Tulee että sitten, että kesken niinku, totta kai siis chatissa tulee, mutta yleensä tulee sitten Discordiin sen jälkeen, sitten Instagramiin. Ja sitten monet sanoikin suoraan, että Enni, että tälläkin puheella sä oot ehkä pelastanut niinku jonkun päivän tai jopa niinku elämän. Että joskus tulee tosi niinku... diippejä juttui sinne, niin näin se on. Et yritän sitten vaan, että se menee ohi ja että niinku huonotkin tunteet kuuluu siihen elämään. Et ei se voi olla koko ajan vaan semmoista, että niinku koko ajan on positiivinen fiilis, koska me ollaan tuntevia ihmisiä ja just välillä on huonoja päiviä. Et miten mä itse yritän käsitellä niitä nykyään, niin että et tunne se tunne ja anna sen tulla ja älä niinku... Älä yritä estää sitä, koska se jossain vaiheessa tulee sieltä joka tapauksessa kans. Ja et niin kuin paljon on sitten myös siitäkin, että sä voit antaa eri tunteille erilaisia merkityksiä. Mutta jos on niin kuin suru, niin oot vaan silleen, että wow, että kylläpä tuntuu pahalta. Että tämä on varmaan jotenkin tosi tärkeä juttu mulle. Että ei sitä tarvitse niin kuin olla jotenkin vihane itselle, että miksi mä tunnen tämmöistä. Ei mä antaa sen tulle. Ei todellakaan. Kaikki tunteet on ok. Mm. Se on vaan se raja, että mitä sä teet. Niin. Terapia, niin kuin ehkä suurin oppi itselle niin kuin freudilaisessa psykoterapiassa, mihin tämä perustuu, mitä mä periaatteessa teen, oli, että kaikki, mitä mielessä liikkuu, niin kuin on hyväksyttävää niin kuin tietyllä tavalla. Mutta sinun pitää niin kuin itse rajoittaa se, mitä sä toteutat. Kyllä. Ihmisethän pelkää ajatuksia jopa. Että joo, ei hitto, juuri tämä. Että minä ajattelin tänä aamuna, että minä lyön minun isää turpaan. Se on hirveää, miten minä ajattelin tämmöistä. Minä olen väkivaltainen. Ei, et sinä ole väkivaltainen. Kaikki ihmiset ajattelee tuommoisia. Jep. Terapiassa on niin kuin, kerta toisen jälkeen, kun tulee, että minä ajattelin tämmöistä. Onko minä ihan jotenkin? Sitten mä olen silleen, ei, kun toi on hyvä juttu. että kaikki ajattelee esim. Väkivaltaisesti joskus. Tai on vihaisia, tai on kateellisia, tai... Joo, toi on totta, että se on oikeasti juuri noin, että, niinku, että se mitä sä ajattelet, ne on ajatuksia, se ei välttämättä tarkoita yhtään siitä, mitä teet. Itsekin joskus, kun tiedostaa ton, niin mä saatan sanoa mun niinku, striimeissä jotain semmoista, että ajatteli vaikka tälleen, niin joku on sitten saattanut sanoa mulle siitä, että hyi, että miten sä voit niinku, ajatella tolleen. Niin sitten mä aina tarkennan sitä, että koska ajatukset on vaan ajatuksia, ei silloin välttämättä mitään tekemistä sen kanssa, niinku, mitä oikeasti sitten tapahtuu. Että ei voi niinku, olla vihanenkaan niille, mitä päässä liikkuu. Ne on ihan, sä voit kertoa itsellesi vaikka minkälaista tarinaa siellä pään sisässä, mutta niin kuin, ei se aina ole totta. Mites kun sä oot striimannut, niin onko tullut semmoista niin kuin negatiivista jotain, mikä sua on haitannut? Niin kuin, että saat sä niin kuin jotain, tuleeko sulle semmoista, niin kuin, että sua yrittää kiusata tai häiriköidä tai...
Onko minusta huonoa ollut striimaamisessa? Aika vähän ollut, mutta itse asiassa mun uusin YouTube-video tulee käsittelemään aihetta nettitrollit. Et ehkä mä voin vähän siitä puhua, että miten mä itse siitä selviydyn. Hyvä. Joo, mutta tosi vähän ollut, mutta et kyllä mä veikkaan, että se niinku... totta kai mullakin on tunteet, mutta et mä veikkaan, että paljon on siitä, että kun mä oon niinku sinut itseni kanssa, niin sit mua on ehkä... vaikeampi, että jos joku ihminen tulee vaikka striimiin ja ottaa jonkun niin kuin helpoimman asian siitä, että se katsoo mua hetken ja niin. Menee vaikka siihen, että onpas sulla hassu joku tommonen. Niin sitten aina mä yleensä tiedän siitä jo, että okei, no jos sä tartuit siihen helpompaan, niin tämä varmaan tarkoittaa sitä, että sulla on itsellä tosi huono olo siellä ja sä nyt haluut jonkun muunkin olon huonommaksi. Et mä yritän aina lähtökohtaisesti ajatella ihmisistä parasta, niistäkin ihmisistä, jotka yrittää satuttaa mua, koska niillä todennäköisesti on itsellä tosi huono olo. Mutta kyllä mä oon sen huomannut, että pitää olla sinut itsensä kanssa, koska voi olla totta, mitä se sanookin se ihminen mulle. En mä voi sitten välttämättä niinku olla silleen, että oot väärässä. Voi olla, että se on totta ja hyvä huomio, mutta kyllä mulla on aina ollut ihan nollatoleranssi kaikille niinku kiusaamiselle ja semmoiselle tuossa striimeissä. Mutta musta tuntuu, että ihmiset, kun ne tulee sinne, niin ne ehkä hetken seuraa sitä meininkiä. Jos siellä on semmoinen positiivinen ilmapiiri muutenkin, niin siihen on ehkä vaikeampi sitten tarttua, että jos sä heität sinne väliin jotain, niin... se vähän niin kuin erottuu sieltä ja sä teet itsestä siinä vähän jo niin kuin hölmön olosen. Mutta kyllä mä sitten yleensä annan siinä vaihtoehdon, että jos mä oon sillä tuulella ja mä jaksan, niin saatan, en välttämättä sille ihmiselle niin kuin opettaa jotain, mutta että teen ainakin sit omille niin kuin seuraajille siinä selväksi, että tää on edelleen semmoinen yhteisö, missä saa sanoa asioita ja niin kuin saa olla eri mieltä, mutta että kiusaaminen ei osallittu ja että saa jatkaa keskustelua asiallisesti, jos haluaa. Mutta jos se on semmoista, että se tosiaan yrittää vaan niinku satuttaa tai muuten, niin aika nopsahan se sitten sieltä lähtee pois. Joo. Että moderaattorit sitten sen heittää sieltä pihalle, jos siellä joku trolli on. Mutta tosi vähän ollut kyllä. Joo. Ja kyllä niitä tulee aikanaan, mutta ja joskus joku asia on saattanut jäädä painaa sen jälkeen. Mutta yleensä mä sitten teen sen päässäni sen, mä käyn semmoisen kierroksen, että okei, no mitä siinä oikeasti tapahtuu, ymmärsinkö mä sen väärin. Oliko se nyt niin iso juttu? No ei se varmaan ollut. Ja sitten se yleensä menee pois. Ja kyllä se vaan niin on, että se on niinku striimaajasta vähän kiinni, että minkälainen chatti siellä on. No kyllä se vähän on jo. Kyllä se vaan aika paljon niinku heijastaa sitä meininkiä, että mitä sä laitat sinne, niin sieltä se huutaa takaisin se chattiporukka vähän sitä. Mutta on niinku huikeita yhteisöjä ja Twitchissä on niinku siistiä, että on kaikenlaisia niinku kanavia. Kyllä. Ja ehkä tarvitaan tämmöisiä niinku vähän rauhallisempia. ja sitten koska sitä on myös sitä toisenlaista viihdettä on paljon olemassa semmoista. Niin. Ei niin tarkkaa ja mutta Twitchi on aika tiukka nykyään niinku tietyistä sanoista ja tällä, että sun pitää meidän pitää pitää huoli tästä. Tietyllä tavalla on niin aika hurja, että me striimaa, että kuitenkin ollaan vastuussa siitä, mitä tuolla vähän niin kirjoitellaan. Meidän pitää siistiä se. Kyllä. Mutta mulla on kanssa niin ollut aivan ihana chatti. Joo, mä oon huomannut kyllä sulle. Ei siellä ole niin hyvin harvoin. Jos joku trollaa, niin sitten mä annan yleensä yhden mahiksi. Mä sanon, että hei, nyt se voi olla mahis yrittää uudelleen. Että nyt meni vähän viikko. Mutta seuraavasta lähdet sitten pois ja sitten lähdetään kokonaan, mutta... Ja mitä sanot noista moderaattoreista? Minkälaisia ihmisiä ne on? Mulla on tosi kivat moderaattorit. Meillä oli itse asiassa eilen semmoinen moderaattoreiden diskopalaveri. Olihan se eilen. Onko täällä sun moderaattoreita? Hei, laittakaa käsi pystyyn, jos on premium modeja. Että on tosi tosi, siis mä just eilen sanoin samaa, että eihän mä pärjäisi ilman niitä tuolla enää mitenkään. Et sieltä niitä tulee. Mulla on NLN kautta tietenkin muutamia, mutta sitten on tommosia, jotka on jotenkin eksynyt aikanaan mun striimiin. Ja sitten totta kai, niinku, jos on tullut semmoista tuotettavaa vibaa ja muuta, sieltä heitä tulee. Eikö se ole ihania tyyppejä? On. Mulla on ihana taustatiimi tuolla. Ja mä eilen kyllä niinku yritin kiitellä maasta aivaset. Ja oikeasti en pärjäisi ilman teitä. Siis... Hanna siellä kanssa, mun opiskelukaveri, insinööriksi kun opiskeltu, niin en tiedä, onko linjoilla vai onko nukkumassa jo, mutta Hanna on kanssa. Mä oon ihana, että mä oon jotenkin saanut Hannan tähän. Me ollaan siis kaksi vaaleatukkaista naista, jotka opiskeli insinööriksi hyvin miesvaltaisessa koulussa myös, niin että täällä ollaan taas aika vähän. Aika hyvin te olette löytyneet. Mulla on mennyt aina päinvastoin. Mä olin sairaanhoitajan koulussa. Mä olin ensin sairaanhoitajan niin kuin psykiatrian puolella.
niin siellä mä olin ainoa miespuolinen opiskelija minun luokalla. Sitten mä menin psykoterapeuttikoulutukseen, ja mä olin ainoa miespuolinen opiskelija. Mä niin kuin aina päinvastainen. Mutta joo, on mullakin noin, on niin kuin 8, onhan se nyt 8, on se 8, 8 ihanaa moderaattoria. Ne on ne samat tyypit ollut, niin kuin melkein, siis mulla ei ole tullut uutta, eikä yhtään ole lähtenyt pitkään aikaa. Mä oon niin ajatellut, että näillä mennään niin kauan kuin mahdollista. Mm. Ja on se hyvin onnistunut, koska he ovat niin mahtavia tyyppejä. Siis mä en aina välillä, että miksi on noin ihania ihmisiä olemassa. Et ne haluaa niin vapaaehtoisesti. Niin oikeasti jotkut näistä on tietysti muillakin kanavilla moderna, niin mä ajattelin, että joku jossakin kanavilla, missä ne on moderna kuin perjantai-ilta, niin siellä oikeasti joutuu tekemään töitä. Minun kanavalla se on aika harvinaista. Et miten ne jaksaa niin painaa sen? Mutta se on siistiä. Niin. Nämä miekka-ihmiset täällä. Niin, sitä mä itsekin mietin, että niinku, tuntuu jotenkin ihan hurjalta. Sitten kuitenkin on vaan niinku tavallinen tyllerö tässä, joka jotain tekee netissä ja sitten siellä joku auttaa mua, niin välillä miettii, niinku, että mitä? Niin. Hei, pitäisikö me ottaa vielä katsoja kysymyksiä, mutta tehdään ne silleen, että minä luen ne sinulle, mitkä valitaan. Okay. Mä en halua, että kun mä haluan, että ne, kun tämä menee vielä YouTubeenkin, niin sit siinä on kaikki niin kuin luettu ääneen, ja sitten, jos nyt tulisi joku ihan hassu kysymys, niin mä voin sen tässä ottaa. Saatte, hei, kysykää ihmiset Enniltä ensinnä, Primrosilta, mutta minultakin saa kysyä, jos haluaa, mutta antakaa tulla. Kysykää molemmilta. Molemmilta. Katsotaan, kuka uskaltaa ekana. Kauanko meni, että jännitys helpotti? Ei siinä varmaan kauan. En mä tiedä. Ehkä 50 minuuttia. Yleensä se ottaa sen. Joo, varmaan sitten jotain sen verran. Sitten Josef Bonaparte kysyy, onko Ennillä miestä? No comments. Siinä sulle vastaus. mistä tiedän, onko terapiasuhde hyvä? No, minä voisin vastata tuohon, että yleensä voi aika paljon luottaa semmoiseen, että miltä se tuntuu se terapeutti. Niin kun, että onko hyvä fiilis siinä niin kun jutella. Ja sitten semmoisesta kannattaa, että se jatkuu alusta. Että niin kun jos ei tuntuu, että on vaikka mennyt kuukausia ja tuntuu, että mä en oikein pääse käsiksi asioihin, niin siinä voi olla ongelma. Mutta ihan tärkeintä, tämä on monelle yllätys, on se, että sä menisit sanomaan sille terapeutille aina, että hei, mä koen, että mä en pysty puhumaan sulle. Hyvä terapeutti ottaa sitä niin kuin kopiin ja kysyy, että no miten mä voitaisiin tehdä tätä, niin kuin, että mistä on kyse. Se terapeutin ei kuulu loukkaantua tämmöisistä asioista, mitkä koskee terapeutin ja potilaan välistä suhdetta. Terapeutti on niin kuin mestari olemaan loukkaantumatta, vaan se ottaa kaiken silleen, että ahaa, nyt on niin kuin terapian paikka. Otetaan seuraava. Onko Enni sulla jotain fobiaa? Jos on, niin nyt mä en tietenkään varmaan saa mieleen, mutta kyllä mä niin kuin jotain, siis lentopelko oli joskus, mutta se lähti sitten pois lentämisellä. Oli vaan pakko kohdata pelko, mutta aika vähän mulla kyllä sitten semmosia tällä hetkellä on. Mutta kyllä mä pelkään jotain viiltäviä pahveja, semmosia tosi outoja juttuja, mutta ei mennä niin nyt. Että Lidlissä ollut töissä, niin siellä tuli käsi hirveästi haavoin. Tykkään niistä. Sitten joku, Aleksi, sun kysymys on hyvä, mutta se on niin iso, että mä en ota sitä tähän. Kiitos, Aleksi, siitä. Voitaisiin ottaa siku toinen kerta, kun perjantai-ilta, kun on keskiyö, niin mikä on elämän tarkoitus. Minkä alan insinööri olet? Meni ohi, jos se mainittiin. Mä oon mediatekniikan, eli siis se on nykyään vissiin yhdistetty tietotekniikan insinöörin koulutusohjelmaan ja mediatekniikan suuntaukselle. Mä oon niitä viimeisiä, jotka niinku mediatekniikan koulutusohjelman kävi. 2014 valmistui. Joo. Kysymys. Allekirjoitatko asian, että kun on kokenut masennuksen, on tästä toipumisen jälkeen ollut jopa helpompi tallustaa tätä palloa kuin ennen? Koska nyt on viisaus omista tunteista ja ne eivät enää järkytä. Onko se minulle? Niin on. On varmaan.
Joo, koen. Kyllä mun mielestä on isompi kärsimys olla tunnistamatta niin kuin ehkä semmoisia omia heikkouksia. Plus niin kuin sit sä saatat miettiä koko ajan, tai sä saatat suorittaa elämää. Ja sit sä mietit kuolinvuoteella ehkä, että miksi se sit elämä meni ohi. Et kyllä niin kuin yksi arvokkaimmista kokemuksista, mitä on ollut, niin on toi. Mutta toki varmasti voi ton, niin kuin, tohon herätä ilman masennustakin. Mutta kyllä mä koen, että mä oon jotenkin erilainen ihminen sillä, että on oppinut tunnistaa noita asioita. Eikä kaikki niistä asioista tosiaankaan ole ollut semmoisia hyviä, niin kuin, että mä pystyn valita toisinkin, joka ehkä on mun läheisille kivempi vaihtoehto, plus pitkällä tähtäimellä mulle itsellekin. Että kaikki niin kuin, tämmöiset jonkun sortin läheisriippuvuus, muut, mitä niin kuin ehkä ollut joskus, että mistä ne tulee, tai semmoiset joku hylkäämisen pelot ja muut, niin ne on vaan mun päässä, ja mä pystyn tehdä niille jotain, jos mä haluan. Mutta ne voi määrittää tosi paljon elämää, jos ei niitä tunnista. Ja sitten sä mietit koko ajan, että miksi mulla on huono olla. Aika klassikko kysymys Lukkelta. Mikä on sun lempiruoka? Lohikeitto. Aika hyvä. Sitten on semmoista kieltä, mitä minä en ymmärrä. No niin, ehkä jos ei nyt ihan just tule ihan mahtavaa jotain kysymystä, niin tuo lohikeitto siihen on. Ei kun just tuli vielä yksi kysymys. Gilbertti kysyy, että mikä on sun unelmamatkakohde? No, oliko se nyt sitten Bahama vai Bali? Kumpi se nyt oli? Joku, missä on turkoosia vettä ja toivottavasti sisävessä, niin se on täydellinen lomakohde. Olisiko se Bahama? Sä haluaisit jonnekin tämmöiselle kaukosaarelle makoilemaan. Joo, mä en ole kauhean niin kuin silleen siellä päin ikinä missään. No Japani on pisin, missä mä oon työkeikalla käynyt, mutta en ole hirveästi muuta kuin Espanjassa ja sitten Euroopassa pyörin. Niin. Noin. Joo. Hei. Ehkä me siihen lopetellaan minun puolesta. Toivottavasti Hitsi pääsee on. Matkustelemaan joskus vielä. Toivotaan. Hei. Hirveästi kiitoksia, että tulit. Jos sulle on ok, niin mä laitan tämän vielä YouTubeen tämän videon. Niin juu, sitten kaikki, laittaa. Ketkä missaa tämän, ja sitten kun tämä häviää Twitchistä, joo, niin saa katsoa. Ja oli tosi kiva, kun kävit, ja oli kiitos kyllä hirveän helppo jutella. Kiitos sunkin kanssa, kiitos. Ja ei niin kuin Gilbertti laittoi. Enni on kyllä fiksu nainen, se on totta. Oi kiitos. Laittakaa nyt oikein alpakka spammit. Mulle voi laittaa... Lauma! Mulle voi laittaa Discordissa viestiä, mutta mä en ihan kaikkiin nykyään kerki vastata. Elkää pahasta, kun mä luen kaikki läpi. Sianat. Mulle tulee aika paljon viestiä joka palvelu. Mun mama on siellä. Oi ei, ihanaa. Onko? Siis... Äiti. Terveisiä Enni äitille. Niin. Eikö se ole aika hieno? On. Munkin äiti on Twitchissä, se on mun kanavalla Twitchillä. Hyvä sen mama. Mummo peutti. Mama will feel. Hei. Ihanaa, kiitos. Kiitos paljon. Minä vielä jatkan tästä vähän muissa merkeissä, mutta hei, hyvää viikonloppua ja... Kiitos ja, samoin. Ja tsemppiä elämää ja kiitos samoin muuta sinne. Semmoista. Ja onnea. Seuratkaa, hei mä vielä, otan vielä kaikille, että seuratkaa hänen kanavaa ja jos oli miellyttävä, ja sitten minunkin kanavaa voi seurata, jos haluaa. Ehdottomasti, kaikki seuraa vielä fiiliä, alpakat nyt. Käsky tuli. Moi. Moi. Mä painan nyt tämänkin. Moi. Joo. Moi.